päätyy Jyväskylän yliopiston opettajakoulutuslaitoksen kanssa. Meillä on todella hienoja keskustelijoita tänään paikalla. Mä nyt en itse esittele edes meidän keskustelijoita, vaan jätän sen kohta meidän puheenjohtajien OKL:n varajohtajan Matti Rautiaisen ja pedagogisen johtajan Emma Kostiaisen harteille. Koska tänään on Agricolan päivä, niin ajattelin teille sen kertoa, että Agricola kirjoitti koulu, eli SCOULU. Se oli ainoa Agricola-knoppi. Ei muuta kuin mennään keskustelemaan koulun suunnista. Kiitos Jani. Tosiaan myös meidän puolesta tervetuloa tähän paneeliin Mihin menet? Koulu, Kuovadis koulu. Ja tervetuloa panelistit. Ja mun piti alun perin istua tuolla panelistien joukossa, mutta sitten mulle ei tullut pukua kysyyn, vaan Matti on ihan liian iso yksin pitämään tällaista paneelia, siis keskustelua vetämään. Siihen tarvitaan vielä tasapainottava. Joo, ja sä olet liian pieni istumaan tuolla panelistien seassa, haetaan keskiarvoa. Mutta en tiedä, haetaanko suomalaista koululta tulevaisuudessa keskiarvoa. Siitähän suomalaista koulua on sytytty, että se jotenkin tasapäistä sitä meidät kaikki viivalle, jossa kaikki on samanlaista. Eilen oltiin viimeksi Emman kanssa todistamassa meidän opiskelijoiden tekemään melko kriittistä opettajan työtä ja koulua koskevaa hienoa näytelmää Juomatehtaalla. On paljon sellainen koulukiertue, traditio ollut pitkään. Se oli muutaman vuoden katkolla, mutta tänä vuonna se oli taas uudelleen hengissä. Ja siellä puhuttiin juuri siitä, että jos me ollaan samalla viivalla, niin mitä se sitten meille tarkoittaa. Ja tosiaan tämä kuvastaa aika pitkälti sitä toimintakulttuuria, missä itse tehdään työtä, että työtä tehdään yhdessä, ei yksin. Ja sitä olisin tietysti myös omassa puheenvuorossani, mikäli olisin paneelissa istunut korostaa. Mutta meillä on tänään paneelissa Esko Harni. Jokainen kertoo omalla vuorollaan sitten lisää itsestään. Sä oot filosofia ja tutkija, jatko-opiskelija. Sitten meillä on opettajakoulutuslaitoksen johtaja Tiina Silander tällä paikalla. Sitten meillä on luokan opettaja, jatko-opiskelija Antti Moilanen. Tervetuloa. Sitten meillä on nykykulttuurin tutkimuksen professori Raine Koskimaa ja sitten tietotekniikan professori Pekka Neittaamäki. Tervetuloa. Kiitos. Joo, ja lähdetään tässä alkuun. Kerrotko vielä Emma muuten, miten tässä ylipäätään edetään, niin mä voin sitten aloittaa. Meillä on sellainen ajatus tässä paneelissa, että on tämmöisiä kysymyksiä, että mitä mieltä olet, tällaisia osioita, joissa panelistilta kysytään kyllä tai ei. Ja sitten näissä osassa ainakin pääsette te yleisönä myös mukaan näihin semmoisia väittämiä. Ja sitten meillä on ihan semmoisia jokaiselle tarkennettuja kysymyksiä, kun on mietitty vähän, mistä kukakin panelisteista tulee. Ja sitten tosiaan yleisempiä kysymyksiä ja yleisöä myös vähän edetään. Joo, ja on se muuten hyvä, että Agricola oli Länsi-Suomesta, että jos se olisi ollut Savosta, niin kuin minä ja Emma, niin mitenkä meille olisi käynyt, kun ei meinata päästä aloittamaan tätä paneeliakaan. Mutta aloitetaan sillä, että jokainen panelisti ensi alkuun pitää semmoinen parin minuutin lyhyen ajatelmaryöpsäyksen yleisölle siitä, että mihin teidän mielestä suomalainen koulu on menossa ja mihin sen pitäisi mennä. Aloitetaan Eskosta. Joo, mihin on menossa. Mä koitin eilen illalla miettiä, hyvä, että nukuin kun tätä asiaa mietin, niin siinä kysymyksessä itsessä, mä tiedän, että on tylsää vastata kysymykseen, mutta tavallaan kun me kysytään, mihin suomalainen koulu on menossa, niin mun mielestä meidän pitäisi kysyä, kuka sitä vie ja mihin suuntaan. Ja tää varmaan kertoo meidän ajasta mun mielestä laajemminkin tämmöinen vääjäämättömyysretoriikka, että on pakko kehittää, on pakko mennä johonkin suuntaan, jotain tapahtuu ja on pakko reagoida. Ja tätä on mietin eilen pitkään. Ja tähän oikeastaan liittyy se, että mitä niin kuin tutkijan positiosta voi sanoa ylipäänsä koulun kehittämisestä, niin olisi voinut sanoa suuria sanoja siitä, että on demokraattinen, sivistyksellinen ja tasa-arvoinen koulu olisi hieno asia. Mutta me ollaan kaikki samaa mieltä tästä. Todennäköisesti suurin osa yleisöstä on samaa mieltä tästä. Joten tämä niinku tavallaan jää sille itsestäänselvyyksien tasolla, mikä niinku vaan toistaa tämmöistä vääjäämättömyysretoriikkaa, että kaikki haluaa samaa asiaa. Mutta se mitä me voitaisiin ehkä niinku mun mielestä
ehkä kriittisesti tarkastellaan se ensinnäkin, että kuka vie kouluja mihin suuntaan. Koulun kehittäminen on aina poliittinen kysymys, ei ainoastaan puoluepoliittinen, vaan kysymys siitä, että minkälaisia arvoja meillä koulussa opetetaan ja niin poispäin. Ja toinen on sitten niin koulun kehittäjien liittyvä kysymys. Ja mä oon tykästynyt, professori Hannu Simola on käyttänyt sellaista käsitettä kuin kontingenssi. Eli me ei oikeastaan, vaikka meillä on hienoja suunnitelmia ja eihän koulun kehittämisestä ole mitään puutetta, mutta me ei koskaan tiedetä, että mikä se lopputulos oikeastaan on. Se on aina jotain muuta kuin mitä me halutaan. Ja sinne väliin jää se konkreettinen koulumaailma, mitä ehkä tutkijan pitäisi myös tutkia. Jotenkin tämä niin vääjäämättömyys, itsestäänselvyys, kehittäminen, kehittämishybris ja tähän liittyvät teemat nousi mulle niin ensimmäisenä ehkä mieleen. Ja, jotenkin, että kuka saa niin enää otetta tästä, jos mihin Matti ja Emma viittasi tämä keskustelu tasapäistävästä peruskoulusta, niin tähän liittyy selkeästi keskustelun siitä, että yhteiskunta muuttuu ja koulun pitää muuttua yhteiskunnan perässä. Mutta voimmeko asettaa kysymyksen toisinpäin edes hypoteettisesti? Onko mahdollista kysyä, että miten koulu muuttaa yhteiskuntaa? Ja tähän liittyy tämä kehittämishybriksen ongelma juuri se, että me ollaan ainoastaan, me reagoidaan sellaisiin muutoksiin, mitkä me oletetaan välttämättömiksi. Tämä on yksi ongelma. Ja onko 3 minuuttia? Ei. Joo. Ja tavallaan tämä kontingenssin, eli sen mahdollisuuden ajatus liittyy juuri tähän. Me ei koskaan tiedetä, että mitä tulee tapahtumaan, kun me kehitetään koulua. Siellä koulussa tapahtuu mitä sattuu, ja se käytännön koulutyö on mitä sattuu. Ja tavallaan vaikka meillä olisi hyviä aikeita, vaikka mä sanoisin, että mä haluaisin demokraattisen ja tasa-arvoisen koulun, ja mulla olisi tutkimustietoa tästä ja vuosisatojen filosofinen perinne, historiallinen perinne, mistä kertoo, kuinka tämmöinen koulu tehtäisiin, niin mä en usko, että semmoinen koskaan syntyisi sen mun paperin tai sen mun esityksen perusteella. Joten siinä mielessä mä ajattelin, että on jotenkin jopa moraalitonta lähteä nyt sanomaan suoraan sitä, että minkälaisen koulun mä vaikka haluaisin tai muuta, vaan tavallaan se, että tämä mahdollisuuden, se, että me ei oikeastaan tiedetä, että mitä tapahtuu ja kuinka tarttua siihen, se on se, mitä mä nyt haluaisin ryötyttää. Hyvä, kiitos. Säästä vähän myöhemmäksikin. Joo. Tiina, oli hyvä. Okei, mitähän tuohon sanoisi? No tutkimusten mukaankin koulun muuttaminen on varmaan yksi niitä vaikeimpia asioita. Että se on semmoinen matriisi, että yhtä kulmaa kun lähtee muuttamaan, niin ei tosiaankaan voi arvata, että mitä siellä matriisin toisessa kulmassa tapahtuu. Mutta toisaalta mä näen semmoisen, että koulun on muututtava ja koulu on muuttumassa. Ja minne päin se olisi muuttumassa, niin mä näen semmoisen ison kuvan muutoksen tarpeen ja käytän tässä tilaisuutta hyväksi. Tässä on OKL:n Big Picture, eli iso kuva, eli mitä me haluttaisiin tavallaan viestiä siitä, että minkälaista työtä me tehdään ja minkälaisen koulun eteen. Ja jos mä täältä katsoisin, niin jonkun asian nostaisin tähän ihan kärkeen, niin on toi ajattele isosti, kokeile rohkeasti. Että semmoisella pienillä muutoksilla koulu ei muutu. Me tarvitaan jotain isompaa kuvaa, kokonaiskuvaa. Ja niin kuin Esko hyvin tuossa totesi, että ajatus siitä, että kuka vie ja minne. Että ei mennä sellaisten pienten perässä, vaan lähdetään isolla suunnalla liikkeelle. Ja se vaatii mun mielestä sellaista rohkeata kokeilemista. Uskallusta siihen heittäytymiseen, että ei ihan tiedä mitä tapahtuu. Ja semmoiselle kokeilujen kehittämisen tielle mä toivon, että meidän koulu lähtisi, että kaikki ei tee samanlaista samalla tavalla, vaan jossain paikassa tehdään ihan eri tavalla ja opitaan siitä ja katsotaan mikä sopii meille ja mikä meille ei sovi. Että semmoisen rohkean kokeilevan koulun linjalle mä näkisin meidän tulevaisuuden menevän. Mä oikeastaan olen Eskon kanssa samaa mieltä, että koulun uudistamisessa käydään poliittista taistelua ja siihen liittyy erilaisia intressejä. Mutta mä oon eri mieltä siitä, että mitä sitä seuraa. Ja mä näkisin, että nyt oikeastaan kasvatustieteen pitäisi olla puolustamassa sitä näkökantaa, joka nyt, millä kasvatustieteen näkökulmasta voisi olla siitä, että miksi koulu on olemassa. Ja se sama näkökulma, joka mun mielestä löytyy mannermaista kasvatustieteistä, löytyy myös siitä, miten nämä suomalaisen peruskoulun opetussuunnitelmat on kehittynyt ja miten niissä ajatukset on kirkastunut. Ja jos me lähdetään katsoa, että mitä vaikka tuo uusi opetussuunnitelma sanoo, niin siinä sanotaan, että koululla on opetus- ja kasvatustehtävä, kulttuuritehtävä, yhteiskunnallinen tehtävä ja tulevaisuustehtävä. Ja ne tehtävät tarkoittaa sitä, että
koulun pitää kasvattaa oppilaista yleissivistyneitä ja kulttuuria tuntevia, hyvinvoivia ja terveitä, aktiivisia ja kriittisiä kansalaisia, jotka kykenevät kehittämään suomalaista yhteiskuntaa ja globaalia maailmaa. Eli musta vähän näyttää siltä, että on unohtunut tässä meidän koulukeskustelussa, miksi ylipäätään koulu on olemassa. Jos me lähdetään katsomaan vaikka opetussuunnitelmia, niin sieltä löytyy tämmöinen ajatus, että koulu on edistämässä sivistystä. Ja oikeastaan sitten tästä pitäisikin lähteä liikkeelle ja ei pitäisi luovuttaa tämä koulun uudistamisen valtaa niille, jotka haluaa vaikka pelkästään tietotekniikkaa tuoda kouluun tai sitten edistää vaikka työelämätaitoja, vai just tästä koulun sivistystehtävästä. Ja oikeastaan just sen takia, että se on se tehtävä, joka koululle on annettu ja joka koululla opetussuunnitelmien mukaan pitää olla. Ja käytännössä tarkoittaa sitä, että koulussa pitäisi lisätä demokratiakasvatusta, aktiiviseen kansalaisuuteen kasvatusta ja tehdä koulussa sellainen paikka, missä oppilaat pystyy vaikuttamaan ja saa arvioida sitä koulua kriittisesti ja oppia siellä aktiivisena kansalaisena tarvittavia taitoja. Ja sitten koulussa pitäisi myös tutustua kansalaisyhteiskunnan toimintaa ja arvioida kriittisesti erilaisia yhteiskunnallisia ilmiöitä, erityisesti tämmöisiä ympäristöön liittyviä kysymyksiä. Ja sitten varmaan yksi, mikä tähän voisi liittyä, niin koulussa oppilaiden itsenäisyyttä pitäisi korostaa. Eli kaikissa meidän opetussuunnitelmissa on puhuttu jollain tavalla siitä, että koulun pitäisi kasvattaa itsenäisiä ihmisiä. Mutta jotenkin se on ehkä unohtunut sitten vaan. Ja samaten tämmöinen niin moraalikasvatuksen näkökulma on kanssa hirveän voimakas meidän opseissa, mutta siitäkään tuntuu oikein puhuvan sitten käytännön työssä. Eli oikeastaan pitäisi palata siihen opetussuunnitelman perusajatuksiin, siihen mikä on koulun kasvatustehtävä ja opetustehtävä, ja sitä koittaa nyt kirkastaa. Kiitos. Raine. Kiitos. Joo, tässä on tullut jo muutamankin otteeseen esille, että koulu on menossa kovin moneen suuntaan yhtä aikaa. Ja koko aikaan tehdään erilaista kehittämistä ja kokeilua, mikä on erittäin hyvä asia. Ja mä nostan vaan täältä joitain suuntia esiin. Ja sellaista asioita, joiden kanssa mä olen näissä omissa tutkimushankkeissa viime vuosina ollut tekemisissä. Meillä päättyi syksyllä tämmöinen Visual Mathematics-hanke, jossa selvitettiin sitä, että miten visuaalista taidetta, erilaisia käsin tekemistä, tämmöistä käsityötä ja sitten pelejä voidaan hyödyntää matematiikan oppimisessa. Sitten on parhaillaan käynnissä leikillisen kulttuurin synty-hanke, jossa mietitään sitä, tai hypoteesina, että jonkinnäköinen leikillinen trendi on tällä hetkellä vallalla ja selvitetään, että onko sille katetta oikeasti ja jos on, niin mitä se leikillisyys sitten voisi tarkoittaa. Ja sitten on nyt käynnistymässä just tämmöinen monimediataidot-hanke, kansainvälinen iso vertailu, jossa selvitetään, että monimediataitoja, miten niitä opitaan koulun ulkopuolella. Ja nämä kaikki liittyvät tavallaan toisella myös tähän koulumaailmaan. Nyt ensinnäkin väistämätön tosiasia, että me eletään digitaalisessa kulttuurissa, jossa erittäin suuri osa näistä yhteiskunnan rakenteista rakentuu matemaattisten mallien ja sitten ohjelmakoodin varaan. Ja jotta ei jäätäisi tämän teknologian avuttomiksi käyttäjiksi, vaan pystyttäisiin myös hallitsemaan sitä, niin tarvitaan aika hyviä nyt matematiikan taitoja ja myös niitä koodaustaitoja. Ja tässä on valitettavasti nyt tilanne on se ollut aika pitkään, että asenteet esimerkiksi juuri matematiikkaa kohtaan on ollut se, että sitä vierastetaan, pidetään vaikeana ja niin edelleen. Että se on vähän tämmöinen ristiriitainen tilanne, että tavallaan niin kuin sitä vierastetaan entistä enemmän, mutta se tärkeys on aina vaan isompi. Ja juuri tähän tässä meidän hankkeessa yritettiin niin etsiä vastausta siitä suunnalta, että jos se matematiikka tuotaisiin esimerkiksi osoittamalla, miten visuaalisessa tai sitten musiikillisessa kompositiossa matemaattiset rakenteet on ihan keskeisesti mukana. Ja sitä kautta tehdään ne asiat intuitiivisesti helpommin lähestyttäväksi ja myös niin, että niillä on suora kosketus tähän aistimaailmaan. Ja
Ja mun mielestä niin semmoinen tärkeä opetus tässä hankkeessa oli se, että matematiikka ja taide, esimerkiksi niitä voidaan opettaa yhdessä ja ne ei kilpaile toisen kanssa, vaan nimenomaan, että kun ne otetaan niin kuin yhdessä ja katsotaan niiden yhteisiä niin kuin näitä yhtymäkohtia, niin siitä kautta löydetään uusia näkökulmia. Ja se, että jo tänä päivänä varmasti tämä ilmiöpohjainen opetus on näitä keskeisiä iskusanoja, niin mä näkisin, että siinä on niin kuin hyvin paljon tätä samanlaista ajattelua, että lähdetään niiden konkreettisten ilmiöiden kautta ja tutkitaan, mitä kaikkia niihin sitten liittyy. Kaiken kaikkiaan nyt tästä suomalaisen koulutilanteesta mun mielestä olisi tärkeää luottaa niihin omiin vahvuuksiin ja uskoa, että täällä tehdään monia asioita oikein, niin kuin nämä kaikki testimenestykset osoittaa. Ja yksi tämmöinen, mitä sieltä voisi nostaa esiin, on tämä varhaiskasvatuksen tämmöinen vahva leikillinen panostus. Siis sen sijaan, että mentäisiin kilpailun ja testaamisen kautta, niin ennemmin sen leikillisyyden ja tekemisen ilon kautta eteenpäin. Ei siis ole sitä semmoista verenmakuisuutta kilpailua. Ja mikä nyt mun nähdäkseni on kuitenkin sellainen paine siihen, että kun aika monessa muussa maassa sitten kulttuurisesti vaikuttavassa maassa tämmöinen kilpailumentaliteetti on kova, niin sitä, että pystyttäisiin sitä vastustamaan ja pikemminkin viemään sitä leikillisyyttä myös sinne yläluokkien suuntaan. Ja tähän liittyy sitten ehkä se mun omin aiheeni tässä, joka on tämä pelillistäminen, ja siinä on nyt, niin pelillistämisessä on paljon mahdollisuuksia, mutta siinä on suurimpana riskinä, että se pelillisyys ymmärretään hyvin yksiviivaisesti tämmöisenä pudotuspelinä, niin kuin reality-tv-mallisesti, jossa heikommat tippuu pelistä mukaan. Pelillisyys pitäisi nähdä laajemmin tämmöisenä leikillisenä toimintana, jossa on tilaa siis sekä luovuudelle että yhteistyölle. Ehkä tässä on näin alkajaisiksi. Joo, kiitos kutsusta tänne. Me ollaan kosketus kouluun omien lasten kanssa. Oli normaalikoulussa, nyt on jo lastenlapsetkin täällä pyörimässä ja sitä katsoa, miten tämä on mennyt eteenpäin. Ensinnäkin niin onnittelut teille, jotka olette päässeet Jyväskylän yliopiston opettajan koulutukseen. Olette maailman parhaassa paikassa opiskelemassa ihan ehdottomasti. Ja suomalainen opettajan koulutus on maailman paras ja suomalainen koulukin on sitä pitkälti ollut. Minkä takia mä tulin sitten yliopistoon? Mä ajattelin, kun opettaja lähti aina yhden aikaan pois, kädet taskussa kävelen omasta puolella, että voi miten helppo ammatti, minä haluan kanssa samanlaisia. Opettajan homma tuntuu niin kuin helpolta. Nyt kun näkee, että miten opettajat tekee pitkään töitä, niin ehkä se luonne on muuttunut. Sillä aina oli sama kirja, opettaja näytettiin lähteä tuo sivu ja nuo laskut ja sitten opettaja laski kirjan pöytälaatikko ja lähti kävelemään taskussa pois kotiin. Mietin. Nyt on ihan erilainen ja me ollaan nyt tämmöisen esitteen, että se on teille nuorille, että tulevaisuuteen voi vaikuttaa. Ja minä olen sellainen ihminen, että mä haluan nyt tehdä uusia asioita. Täällä on Jarno Kansanaho, nostatko seisomaan Jarno? Niin Jarno on tehnyt tämmöisen tietoteknisen toteutuksen, millainen uuden sukupolven koulu on tietoteknisesti. Kuten hyvin tiedätte, niin viitattiinkin, että opetussuunnitelma uudistuu ja tietotekniikka tulee nyt kouluun ihan eri lailla. Ihan oikeasti se tulee. Se teidän pitää huomioida se koulutuksessa. Ja olemme hahmottaneet sitä nyt sitten täällä, että millainen se olisi se oppimisympäristö. Ja jos teitä kiinnostaa tilaisuuden jälkeen, niin Jarno voisi esitellä sen tuolla. Eli ajatus siinä on sellainen, että niin kuin tiedätte, matematiikka ja tietenkään tulee yhteen, että se pitkälti opetetaan tämmöinen looginen ja systeeminen ajattelu, osaan sitä matematiikkaa ja sitten pikkuhiljaa lähdetään siihen muotoon, että nähdään, että miten se voitaisiin toteuttaa tietoteknisesti. Siitä on kysymys. Kaikki materiaali tulee olemaan digitaalista oppikirjoihin ja se oppilaiden työskentelytyyppi niin täysin muuttuu se työskentelytapa. Minä kun olin koulussa, niin siinä oli pikkuinen kyläkirjasto tai koulukirjasto, jossa saatiin kirjat ja yleensä luettiin kaikki niistä, mutta nyt ei kirjasto enää ole niin tärkeä, vaan lapset saa internetin kautta hyvin paljon tietoa. Ja vanhempien rooli on muuttunut, vanhemmat entistä vaativampia, jolloin ennen oli opettaja hyvin kunnioitettu henkilö, mutta nyt opettajat, vanhemmat niin tuo sitä omaa tehtävänsä, että siirretään koululle ja lisäävät painetta siinä mielessä opettajakohtiin. Tämä on se vähän niin vaativa tilanne sitten teille tulevassa työssä. Mä sanonkin, että jos on hyvä opettajan koulutus ja hyvä lääkärin koulutus maassa, niin sitten kyllä pärjätään.
Tämä on ihan fundamentaalinen asia, että tämä on hyvä koulu ja opettajan koulutukseen. Kiitän huomiota. Mä kyllä teitä haastasin kasvustieteilijöitä, että olkaa rohkeita eikä sanokaa sitä ihan mitä oikeasti pitäisi tehdä, eikä sanota, että mitä ei voisi tehdä. Että minä yleensä kun joku sanoo 10 ismiä, miten ei voi asiat toimia, ja mä sitten kysyn, että kerro 3 asiaa, mitä pitäisi tehdä, ja sanoin, että en minä osaa sanoa. Että älkää käykö negatioiden kautta, että teillä sen narinaa ja kaikki on pielessä, vaan katsokaa reippaasti, että mitä pitäisi tehdä. Niin kuin tällä kampuksella on näitä, nyt on isoja valokuvia niistä tai maalauksia niistä ihmistä, niin eihän niille kukaan sano, mitä pitäisi tehdä, niin vaan alkaa tekemään. Menivät rohkeasti, ja kuinka vain Saksaa opiskelemaan tai Alaskaan tuolla, ja sanoivat, että näin pitäisi tehdä. Yksi asia, mitä minä lopuksi sanon, on se, että kädentaidot minä pidän tärkeänä. Osa tätä hienoa digitaalista kulttuuria, se tulee jotain digiteille, mutta kädentaidot on ihmisille äärimmäisen tärkeitä. Ja se, sanotaan, että vaikka minä olen maalta kotoisin, niin minä itse kuljestin polkupyörän, kun mä lähdin kouluun romuista. Eli tämän tyyppisiä, se on niin mukava asia. Ja tämmöiset kädentaidot, ne tulee sitten koko elämän pysyväksi. Joo, ei tämän kummempaa tällä hetkellä. Kiitos näistä aloituspuheenvuoroista. Ja minkälaisia fiiliksiä sinulle näistä jäi mieleen? No se alkuun tuli semmoinen punk-henkinen meininki. Siinä kysyttiin, että kuka vie ja mitä mä saan, ihan niin kuin Ismo Aako kysyi aikanaan Hassisen koneen verhoamana. Ja tämä on varmaan aika hyvä kysymys. Kuka vie, mitä me saadaan. Ja sitten monenlaisia polkuja lähti. Tuntuu, että meitä aina puhutaan, että pitää niin kauheasti ottaa kaikkia asioita huomioon, niin tulevaisuus näyttää siltä, että vielä enemmän pitää ottaa kaikkia asioita huomioon. Että missä vaiheessa me pitää ratkaista sitä, miten asioita ratkaistaan. Entäs itsellesi? No, siitä, että kun koko ajan valinnat lisääntyy, niin aina sillä kohtaa, kun ihminen tekee valinnan, niin sillä tuntuu olevan tosi iso merkitys. Ja täytyy tietää paljon, että tehdessään valinnan, niin mitä siitä sitten seuraa ja mille tielle se taas vie. Mutta kyllä niin tehtävää varmasti on, että ei me muutenkaan varmaan tässä oltaisi, että jos kuuntelee tätä paneelia, niin menet kouluun. Ja siihen tarvitaan sen takia keskustelua, koska yksin harvoin pystyy tekemään sen viisaamman mahdollisen ratkaisun. Mutta mennään nyt, meillä oli näitä tämmöisiä kyllä-ei-tyyppisiä väittämiä myös panelisteille, ja teidän täytyy nyt sitten ottaa jompikumpi kanta. Tässä on savolainen. Nyt tässä ei, savolaisuus ei tässä nyt kuki tässä väittämässä. Ja Mikael Agrikolan päivä, suomen kielen päivä, Kalevalan koneen Elias Lönnroothin syntymäpäivä, ja tämän päivän kunniaksi väite kuuluu näin, koska jotain radikaalia on aina tehtävä. Suomen kielen asemaa koulussa tulee vähentää, tilalle enemmän englanniksi ja muilla kielillä opiskelua, esimerkiksi espanjaksi, venäjäksi, ranskaksi. Kuinka moni teistä on sitä mieltä, että kyllä? Suomen kieltä alas ja vähän muuta kansainvälisempää nykyaikaista meininkiä tilalle. Tämmöinen periferinen jonninjoutava kieli, joka jakaantuu murteisiin, niin on aikansa nähnyt. Eikö ole kukaan panelisteista jaa mieltä? Tässä niin savolaisuus puskee väistämättä pintaa, että niin pilkkusääntöjä voisi olla vähän vähemmän ja kaikkia niitä semmoisia niin jotain ikään kuin sellaista niin määrämittaista, mutta se, että kuinka kieltä käytetään, on se sitten suomen kieli tai englannin kieli tai kiinan kieli, niin se niin sen kielen hyödyntäminen siinä omassa elämässä, niin se olisi ehkä se jotenkin keskeinen juttu. Ei, siis oikeasti kukaan ei ole sitä mieltä teistä. No jos saataisiin vielä niin meitä kommentoida, niin siis ovatko nämä todella, ne ei tietysti oikeasti ole toisiaan poissulkevia vaihtoehtoja, mutta mitä mä näkisin, että varmaan jos hakee sitä ristiriitaa, sen kannalta pitäisikö olla kansainvälisiä vai panostaa kotimaiseen tyyppistä debattia, niin vaikea siihen ottaa mitään kantaa, koska tietysti molemmat on tärkeitä. Mun onkin hirveän vaikea niin kuin hyvällä sydämellä sanoa, että kumpi olisi niin hyvä vaihtoehto suoraan sanottuna, mutta tietysti jos näin niin kuin, jos mennään niin kuin, tämmöisten käytännöllisten ehtojen ja sen pohjalta, että mitä niin oikeasti tarvitaan, niin totta kai niin kieliä tarvitaan, niin siitähän ei voi sanoa mitään. Oli taas pakko selittää, kun on vaikea vastata. Kuka haluaa jatkaa perusteluja? Pekka. On hirveän tärkeää, että
ymmärtää asiat 100%. Meillä oli yksi kokenut tohtorikouluttaja, professori Pertti Järvinen Tampereelta, ja sanoi, että siirryttiin jatkokoulutuksessa englannin kieltä käyttämään. Huomasin, että opiskelijat siirti englannin kielen tiedon paperille ymmärtämättä sitä ole ihan tarkkaan, 100% tarkkaan. Se on hyvin vaarallista, että jos ellei ole yhtä kieltä, 100% ymmärretään, mistä on kysynyt käsitemaailma, niin ei voida toimia. Jos on hirveä kielten sekaamista, niin siinä on sellaista pintaliitohommaa. Sen takia se yhden kielen oppiminen perusteellisesti ja sen käyttäminen kunnolla on tärkeää. Ehkä ajattelen, kun monen mielestä tähän nyt kouluun tulee uusi opeteltava kieli, se on tämä koodauksen kieli. Onko se ikään kuin, mitä sä ajattelet siitä? Se tulee perusopetuksen opetussuunnitelmaan. Joo, ei sitä korosteta, että se tulee se on aika vähäistä kuitenkin enemmän, niin kuin mä tuossa sanoin, että se on semmoista opettelua semmoiseen loogiseen ajatteluun ja päättelyyn ja huomioon, että se, että millä muodolla sitten kirjataan tietokoneelle sitä pikkusen leikitään, että näin tämmöisiä käskyjä on, että siinähän se ajatteluhan on semmoinen, että niin kuin paheistetaan se, että kun mä menen tästä ulos, mä nousen ylös, käännyn oikealle, menen suoraan 5 askelta, käännyn vasemmalle, avaan oven, siitähän se on kysymys. Se ohjelmointi ei ole sen kummempaa. Se vaan, nämä pannaan jonon vaan nämä käskyt. Eli ei siitä tule, mutta mikä on se kolmas kieli on tämmöinen englannin ja suomen ja monen kielen sekamelska, mitä nyt ihmiset alkaa käyttää. Koska osa termiä tulee niin paljon uusia, ettei niitä ehdi kielitoimistot oikein kääntää. Sanoa, että mikä sitä kilpistä tarvittaisiin uudelleen täällä Jyväskylässä. Se on sun alue. Siis kyllä mun mielestä ihan vakavasti pitää ottaa sekin huomioon, että esimerkiksi Skypeen on tämän vuoden aikana tulossa koekäyttöön ominaisuus, joka reaaliaikaisesti kääntää sit puhetta tällä hetkellä englannista espanjaa. Mä olen aika vakuuttunut siitä, että sanotaan nyt jonkun 10-15 vuoden tähtäimellä, niin kaikki isommat kielet on jo tämä palvelu olemassa jollain siis semmoisella funktionaalisella tasolla, että monet päivittäiset asiat onnistuu. Että se, täytyy miettiä myös sitä, että mihin niitä vieraita kieliä jatkossa tarvitaan. Että se bad English-tyyppinen kommunikaatio tulee todennäköisesti toimimaan automaattisella käännöspalveluilla jatkossa. Että se on iso muutos. Oliko yleisössä joku sellainen, joka olisi nostanut käteensä tuossa ylös, että suomen kielen asemaa tulee vähentää ja vahvistaa muuta kieltä? Ei. Matti olisi tämmöistä. No kyllä mä ehkä sille savonkielille antaisin enemmän sijaa, teki Itä-Suomessa, että siellä aina pusketaan Venäjää tilalla. Ehkä se kysymys on siinä, että aina puhutaan kielillä pitää olla. Puhutaan siitä, että meillä luetaan koulussa useita vieraita kieliä ja niiden välillä käydään taistelua siitä, että mikä kuuluu kouluun ja mikä ei, ja jos se otetaan pois, niin mitä siinä tilalle tulee. Tietyllä tavalla se logiikka on aina niin kuin siinä, että niin kuin tietyt pienet ryhmät on keskenään. Ja no koskaan kuullut julkisuudessa, että joku oikeasti esittää suomen kieltä olisi vähemmän koulussa, mutta tavallaan suomen kielikin kuuluu siihen samaan kieliryhmittymään, mutta me nähdään se tietenkin erilliseksi. Siinä on jotain syvempää rakkautta sitä kohtaan. Ja en ehkä olisi sittenkään sitä pienentämässä, mutta voihan se olla, että tuo mitä Raine sanoi, ja muun muassa professori Esko Valtaojahan on ollut sitä mieltä, että pian kieliä ei kannata koulussa opiskella, koska tuo järjestelmä kehittyy niin pitkälle, että meillä on tässä sitten antura tai mikä vastaava laite onkaan, joka kääntää sen välittömästi ja antaa sitten toiselle, jolloin niin voidaan kommunikoida näin toisten kanssa. Silloin se kieli tämmöisenä niin kuin järjestelmänä ei enää olisikaan meille tärkeä, mutta ehkä me menetetään jotain, sit, jos sitä ei osattaisi, vaan se kulkisi tuommoisen vekottimen kautta. Täytyy vielä sanoa, että Rainen puheenvuoro on hirveän lohduttava, kun korvaa mun huono englannin, niin se on aivan loistava tilanne. Et siinä mielessä en mä miettinyt edes noin pitkälle, että hyvät toittaneen sitä. Munkin heikko kiinan kielen taito. Samalla on kyllä hyvä, kun sitten opettajan koulutuksessa voidaan pitää saksalaista kasvatustiedettä. Avaa ihan uusia alueita. Mitä siis sä Savolainen sanot tyttökaverista, että haaskan näköinen nainen, jos se kääntää sen väärin? Niin. Siinä tulee lähteä. Kielenkäytössä on aina vaaransa. Tiina. Mä vierailin alkuvuodesta bostonilaisessa koulussa, joka oli tämmöinen hyvin edistyksellinen ja
tarjosi jokaiselle oppilaalle semmoisia yksilöllisiä oppimispolkuja. Ja sitten joku vaan kysyi siinä, että minkälaista kieliopetusta teillä annetaan, niin sanottiin, että ei minkäänlaista. Ja se oli meille vähän niin kuin, että onpas erikoista, mutta he sanoivat, että heidän on ollut pakko valita jotakin, ja he on valinnut sinne taiteita ja matematiikkaa, luonnontiedettä, ja kielet on jäänyt sitten heidän paletissa syrjään, eikä sitä millään tavalla niin kuin korostettu, että me oltaisiin ehkä niin kuin suomalaiset, jos esiteltäisiin meidän koulua, niin jo toisessa esittelyslaidissa sanottu, että meillä ei muuten ole vieraita kieliä koulussa, mutta siellä he koki sen ihan hyväksi ratkaisuksi ja se antoi siihen väljyyttä ja tilaa siihen heidän kouluunsa, mutta toisaalta täytyy muistaa, että meitä suomen kielen käyttäjiä on kohtuullisen vähän verrattuna siihen, kuinka paljon englannin kieltä käytetään, että se antaa tietynlaista etua sit siihen valinnan perustaksi. Ehkä tähän vielä senkin voisi lisätä, että tämä kysymys ei ehkä kumminkaan kaikkein olennaisin ole, että ainakaan itselleen silleen herättänyt oikein mitään ajatus suuntaan tai toiseen, että näkisin kyllä, että koulun ongelmat liittyy johonkin muihin kysymyksiin kuin siihen, mitä kieliä opetetaan. Joo, se oli tämmöinen päivän täsmäkysymys, jolla sitten lähdettiin liikkeelle. Mutta otetaan vielä Pekalle tässä täsmäkysymys, niin en mä sano, niin ajatellaan aina tällaisiakin sitä väliin. Kun lähdettiin tuolle muutoksen tielle, ja jos sulla olisi Pekka valta muuttaa koulua nyt ja heti, niin mitä muuttaisit siellä ensimmäisenä? No, minä kyllä kannatan pieniä kyläkouluja sillä ajattelin, koska tämä nykyaikainen tekniikka mahdollistaa paljon pienempiä ryhmiä ja tämä linja, että kootaan isoja, niin se on vähän huono, koska se on ensimmäinen asia ja tietenkin matematiikan koulutus, niin tämmöisiä asioita, jotka on koko elämän pysyviä, niin kuin on tämä matemaattinen ajattelu, kädentaidot ja liikuntataidot ja tämmöisiä pitäisi olla enemmän. Että ajatelkaa, kun te tulette opettamaan nuoria, jotka on niin 2100 vuoden jälkeen työelämässä, niin eihän sitä mitä se maailma voi olla, mutta varmaan sellaisia asioita, että ihmisten pitää edelleenkin tulla toimeen toisten ihmisten kanssa, ymmärtää yhteiskuntaa. Niin kuin sä hyvin sanot, että tämmöisiä geneerisempiä taitoja, että selviytyy yhteiskunnasta, kun sitten sitä, että onko sitä uskontoa nyt 4 tai 3 tai tämmöistä. Mä kertoa, että nuoria, mä kerron tarinan. Meillä ihan punaisena tuolla tiedekunnassa laitoksessa taisteltiin, että onko sitä oppia, että näin monta tuntia, vaan näin monta. Ja professori sitten sanoi, että mitä tämä kirjoittaa, että 98% tärkeistä asioista joka tapauksessa meiltä jää opettamatta. Ja opetuskelija, he välittömästi tämän jälkeen unohtaa puolet, mitä me opetetaan. 1% on kysymys. Kumminkin niin kuin kokonaisuuden kannalta. Mutta sen takia, mikä ei ole, on että kun ollaan käynyt lasten ja nuorten kanssa, niin nämä elämässä selviytymistaidot on ne kaikista tärkeimmät, mitä minä pidän niin kuin. Ja sehän se suomalaisen koulun vahvuus on. Vai onko? Minusta on onnistunut. Mitä mieltä muut paneeliset on tästä, mitä Pekka muuttaisi heti kouluissa? Tai ei sitä tarvitse muuttaa enää hyvällä tolalla, mutta että ne vaan niin vahvistu siellä. No, jos olisin hankala, niin palaisin siihen niin kuin ensimmäisenä esitettyyn kysymykseen, että jos koulun tehtävä on auttaa ihmistä selviytymään yhteiskunnassa. Ja jos olisin idealisti, mitä en toki ole, mutta jos olisin, niin voisin ajatella niinkin, että eikä selviytyminen ole kuitenkin negatiivinen termi jossain määrin. Eikä voisi ajatella, että koulussa voitaisiin niin kasvattaa lapsia ja nuoria sellaiseen yhteiskuntaan, mikä olisi kaikille niin kuin semmoinen, mistä ei välttämättä niinkään tarvitse selviytyä, vaan missä olisi hyvä olla. Näin niin kuin, nyt ehkä hieman provosoiden, mutta kuitenkin tämä selviytymistermi jotenkin niin kuin haki siihen niin kuin ensimmäiseen kysymykseen mun mielestä niin kuin heijastuspintaa. Sulle varmaan. Ole hyvä. Niin no, itse kyllä voin sanoa, että siis olen kyllä idealisti ja sanon nimenomaan, että siis se on ihan koulun tehtävä ollut peruskoulun syntymässä lähtien, että kasvattaa oppilaita siihen, että kykenee muuttaa maailmaa. Ja että musta se vaan pitää ottaa huomioon ja muuttaa sitä koulua, että jos on kerta asetettu koulun tehtäväksi, niin ei sitä voi oikein kieltääkään. Ja ei se ole pelkästään sen takia, että se on opetussuunnitelmissa, vaan sillä ihan järkisyilläkin.
Että kyllä se varmaan paljon näitä lapsiakin sitten myöhemmin, että kykenee huolehtimaan siitä, että se maailmassa ne elää niin vasta niiden tarpeisiin. Mutta varmaan ehkä tuohon listaan voisi lisätä tämmöiset oppimisen taidot ja kyky itsenäiseen oppimiseen, että se olisi varmaan semmoinen aivan keskeinen, mitä sitten, kun toit esille tuonne, että vaikea sitten tietää, mitä tulevaisuudessa tullaan tarvitsemaan, niin kyky itsenäiseen oppimiseen olisi varmaan kanssa erittäin hyvä kyllä. Tiinalle viimeinen puheenvuoro. Joo, jotenkin mä ajattelin tuossa, että kun sä puhuit, että mikä tehtävä koululle on annettu, niin näkisin vielä sitten, mikä tehtävä koulun pitää ottaa siinä yhteiskunnassa. Ja jotenkin mä muuttaisin toimintakulttuuria sillä tavalla, että koulusta valmistuisi miltä kouluasteelta tahansa sellaisia, koska tervepäisiä, hyvällä itsetunnolla varustettua ihmisiä, jotka on tunnistanut omat vahvuutensa ja luottaa niihin, ei niinkään niihin omiin heikkouksiin, vaan niihin omiin vahvuuksiin ja lähtee rakentamaan sitä omaa tulevaisuutta osana yhteiskuntaa niiden pohjalta. Semmoisen koulun mä haluaisin rakentaa. Ja se pitäisi muuttaa se, että meidän nykyinen koulu ei välttämättä tätä kaikille oppilaille mahdollista. Joo, aika on aina hyvä perspektiivi. Tuossa Pekka viittasi 2100-luvulle. Sitten voidaan ajatella, jos mennään taaksepäin suunnilleen se sama aika, niin eletään Suomen suuriruhtinaskunnassa, joka on Venäjän keisarikunnan alainen alue, ja maailma oli hiukan erilainen silloin. Mutta otetaan toinen väite tähän, koska paljon tulee tätä muutosta ja paljon tarvitaan ja isot idealistiset kuvat vähilevät silmissämme ja jotain täytyy kuitenkin tehdä niiden eteen, niin kokeillaanpas, olisiko seuraavassa sitten muutos halukkuutta, jos ajatellaan semmoista nykypäivän isoa keskustelua, puhutaan oppiaineista ja puhutaan ilmiölähtöisyydestä ja ne monesti asetetaan vastakkain. Jos ajateltaisiin nyt näin, että otetaan oppiaineet pois ja kouluihin laitetaan ilmiöt tilalle opiskeltavaksi, niin kuinka moni lähtisi tälle tielle? Oppiaineet pois ja ilmiöt sisään. Otetaan yleisöltäkin. Kuinka moni kannattaisi sitä, että oppiaineet otetaan pois ja ilmiöt otetaan koulun sisään? Jonkun verran. Mäkin palaan vielä vähän keskellä. Okei, niin. Hyvä. No, muutama perustelu sille, että miksi näin tulisi tehdä. No, siinä ei mitään ristiriitaa. Siis on hyvä opetus aina lähtee ilmiöistä. Ja että hyvässä opetuksessa aina jotain konkreettista, mikä mahdollistaa sen, että voidaan ymmärtää se asia. Ja sen takia toi vastakkainasettelu on keinotekoinen, koska siis on olemassa semmoisia opetustapoja, on kehitetty Saksassa 50-luvulta lähtien, jotka perustuu siihen, että oppijat opetetaan ilmiölähtöisesti. Niin ei se oikeastaan, kyllä se kumminkin päin onnistuu, että joku oppineiden kanssa tai ilman. Sen verran täsmentäisin, että ne ei mun mielestä ole täysin vastakkaiset asiat ensinnäkään, että tuskin ihan kokonaan oppiaineistakaan on syytä päästä eroon, mutta painotus saisi olla enemmän. Se on juuri tämä maailman nopea muuttuminen, että ne oppiaineet ei pysy perässä ja siinä tulee keinotekoisia rajoituksia ja sen takia näkisin tämän ilmiölähtöisen paremmin vastaava näihin tämän tarpeisiin. Tai aina kulloisenkin hetken tarpeisiin. Mä näen oppiaineet välineenä, että ne ei ole itseisarvo eikä se päämäärä, vaan välineitä oppimiseen. Että nyt me ollaan jotenkin jumittauduttu siihen, että jokaisen oppiaineen opettajan järjestö vahtii sitä, että mitä sanotaan OPSissa. Niin se ei ole mun mielestä se kehittämisen tie. Vaan silloin, jos me katsotaan asioita laajempina kokonaisuuksina ja haetaan sitä ymmärtämistä yli oppiaineiden, niin sillä tavalla me saadaan kokonaisempi kuva kuin se, että sama asia käsitellään biologian tunnilla ja kemian tunnilla ja oppija ei halua ollenkaan niitä, tai ei pysty omassa päässään niin näkemään, että on samasta yhteyttämisilmiöstä esimerkiksi kyse, niin kyllä silloin niin kun mennään liiaksi oppiaineiden kautta. Joo, ja lisään, että ei oikeastaan mennä oppiaineiden, vaan opettajaprofession kautta, koska opettajaprofessio on historiallisesti syntynyt sillä tavalla, että tietyllä aineopettajalla on tiettyä ammattia
nämä on juuri niitä käytännöllisiä poliittisia ilmiöitä, miten tietyt ryhmät puolustaa asemia, mikä on täysin luonnollista yhteiskunnassa. Ja tässä mitä mä otin, se on niin ajallinen perspektiivi tekee ihan hyvää, jos katsoo miten aina opettajakoulutus vaikka Suomessa rakentuu tai muuta, niin eihän tässä ole kysymys siitä, että mikä on järkevää opetusta, vaan siitä, että jos on tietylle ryhmälle luotu tietyt professiot ja tietyt niin kuin, tavat luoda ammattia, niin niistä helpolla pois päästään. Niin, tai niin pelkkää järkikeskustelu ole siinä mielessä. Tai niin kuin edes semmoista niin kuin moraalista keskustelua, mikä on järkevää, vaan myös sitä, että kuka pitää niin kuin, huolta omista intresseistä ja niin poispäin. Tähän liittyy myös, no ehkä tämä on yleinen pointti, että tähän koulukehityskeskusteluun liittyy myös tämmöisiä kuvioita, mitkä ei välttämättä ole tavallaan niin kuin meidän ratkaistavissa, vaan mitkä on niin kuin jossain ihan muualla, mitkä on kehittynyt ennen meitä, ja millä me ei välttämättä niin kuin, tavallaan, me ollaan ehkä hieman sokeitakin niille. Että on hirveän helppoa, jos mä oon filosofian opettaja, niin totta kai se on tärkeä aine. Mutta kyllä mä niin kuin, jossain vaiheessa tajuan sen, että eihän se niin kuin, hirveästi eroa, niin kuin esimerkiksi biologiaa voi opettaa ihan samalla tavalla jollain tavalla. Ja, niin kuin, jos niin kuin, tällä niin rehelliselle tielle lähdetään, niin mun mielestä niin pitää myös tunnustaa tämmöisiä asioita. Että miten niin kuin aineenopettaja professio on rakentunut historiallisesti ja mikä merkitys sillä nykypäivänä on. Että se niin kuin, ei ole pelkästään tämmöinen niin kuin tästä niin kuin irrallinen asia. Kiitos. Pekalla oli vielä kommentti. Kyllä se ilmiöpohjainen opettelu on ihan järkevää, mutta se täytyy olla kuitenkin ymmärtää sitten niistä sisällöistä, että se ei ole sellaista sanahelinää, että oppilaiden motivaatio tulee siitä, että ne ymmärtää jonkun asian ja innostuu siitä, niin kyllä ne sitten vie sitä eteenpäin. Kyllä ymmärrän se, että jos päntetään näitä oppiaineita erillisinä ja kerrotaan sinne välisiä yhteyksiä, niin se on kyllä vanha aikainen. Siitähän uudessa opsissa päästään eroon. Oletko nyt tämmöisessä huolestuttavassa umpikujassa, että tässä niin kuin suomalaiset on aina tunnettuja maalaisjärjen käytöstä ja nyt kun valtaosa asuu kaupungissa, niin onko tämän seurauksena sitten syntynyt tämmöinen järjestelmä, kun me vielä sanotaan 50 vuotta sitten naureskeltiin eurooppalaisille, kun on edelleenkin tämmöisessä rinnakkaiskoulujärjestelmässä, mikä meillä purettiin ja siirrettiin peruskouluun. Ja nyt puheenvuorojenkin myötä vähän kuulostaa siltä, että tämä ei nyt näytä järkevältä, mutta näyttää siltä, että tätä on vaikea niin kuin osoittaa ilmaakaan. Haluatko tähän kommentoida? Tai yleisökin voi ottaa osaa. Haluaisin kysyä, että kuinka hyvä esimerkkiä yliopisto näyttää tuonne muille koululaisille tässä. Minusta tuntuu, että ainakin oman kokemuksen mukaan yliopisto-ainelaitoksissa on todella jyrkät niin kuin seinät, että ei välttämättä juurikaan tehdä yhteistyötä, puhumattakaan jostain ilmiönäyttöisestä oppimisesta. Että sitten tähän keskusteluun vähän sisältyy ikään kuin sitten muilla asteilla toiminnasta väärin, mutta jos yliopisto näyttäisi esimerkkiä, niin seurausiko nyt? Joo, mun mielestä tämä oli aivan loistava esimerkki siitä, että kuinka tämmöinen, niin kun, jos mä puhuin ammattiprofession rakentumisesta, kuinka se leviää esimerkiksi yliopistojen muualle. Ja sitten tulee tavallaan itsestäänselvyys. Ja tämä niin hyvin kuvaa sitä, sitä on hirveän vaikea päästä eroon. Mä olen samaa mieltä, että yliopisto näyttää ehkä huonoa esimerkkejä. Joitain poikkeuksia toki on, ja niille suuri hatunnosto, mutta kyllä se näin juuri on, että se leviää tämä niin kuin, niiden professioiden puolustaminen ja se klikkiytymistilanne leviää muualle ja sitten sitä tulee niin tavallaan osa meidän arkijärkeä. Me ajatellaan, että se on täysin luonnollista, että eihän matematiikan opettaja niin tiedä mitään elämänkatsomustiedosta tai mitä sillä on sanottavaa taiteen historiasta tai jotain muuta. Tämä on niin kuin jotenkin semmoinen, sä hyvin kuvasit sitä tällä esimerkillä, niin täysin samaa mieltä. Joo, olen ihan täsmälleen samaa mieltä ja onneksi on myös poikkeuksia. Me ajatellaan sillä tavalla OKL:ssä, että jotta me voidaan koulujen toimintakulttuuriin muuttaa, niin meidän pitää muuttaa meidän omaa toimintakulttuuria. Ja sitä työtä ollaan nyt tehty jo useamman vuoden ajan. Eli niin ollaan esimerkiksi opettajaprofessiota lähdetty haastamaan sillä tavalla, että siitä yksin tekemisen kulttuurista päästäisiin niin kuin eroon. Meillä suunnitellaan ja toteutetaan opintojaksoja niin opettajatiimeissä sillä tavalla, että niin kuin, tavallaan yksin ei pärjää. On pakko ottaa siihen joku toinen kaveri mukaan tekemään sitä kurssia. Ja meilläkin on ollut niin kuin laitoksen sisällä hyvin vahvat aineryhmittymät. On ollut luonnontieteen ryhmä ja kuviksen ryhmä ja näin poispäin. Mutta semmoisella pitkäjänteisellä työllä me ollaan saatu niitä ikään kuin tekemään paljon enemmän yhteistyötä, kun me ollaan niin kuin yhteisönä havahduttu siihen, että ihmiset haluaa tehdä yhdessä, mutta siihen pitää luoda myös niin kuin mahdollisuuksia ja rakenteita. Ja yhtenä esimerkkinä ollaan
järjestetty aikaa tiistaisin. Eli tiistait on sellaisia päiviä, jolloin ei opeteta, vaan silloin tehdään niin kuin yhdessä suunnittelutyötä ja tutkimustyötä. Ja sillä tavalla pienillä kokeiluilla on lähtenyt eteenpäin ja nyt me nähdään aika hurjan ihania kombinaatioita esimerkiksi oppiaineiden kautta. Ja monialaisissa opinnoissa, eli POM-opinnoissa, osa niistä on niin kuin ikään kuin jo opetussuunnitelmallisesti luotu sillä tavalla, että eri oppiaineiden opettajien on niin kuin ikään kuin pakko tehdä yhteistyötä. Ei pysty pitämään musiikin kurssia kokonaisuutena, että musiikki ja matematiikka vai oikein olla musiikki ja matematiikka samassa kurssissa. Tähän viimeisenä vielä Raino. Joo, on tietysti totta, että yliopisto on surullinen historia rajojen rakentamisessa ja tämmöisen laaja-alaisen opettamisen estämisessä, mikä on nyt muuttumassa kyllä sitten ylhäältä päin. Ja tässä on tietysti täällä katsottu kauhulla ja osittain vahingoiloisena Tampereen mallia, jossa kokonaan luovuttiin tiedekunnista ja osana sitä uudistusta mentiin näihin laaja-alaisiin perusopintoihin, että siellä ei valita pääainetta opintojen alkuvaiheessa ollenkaan ja kyllä ne näköjään sielläkin valmistuvat ja yliopisto jatkaa edelleen hengissä, vaikka ehkä fuusioituen. Mutta kyllä se on sama suunta ihan joka paikassa. Et kyllä valitettavasti ei olla tässä nyt kovin niin kuin innovatiivisesti ensimmäisenä liikkeellä, mutta kyllä täälläkin se on se suunta. Ja sitten toisaalta on ollut näitä poikkeuksia, että joku Agora Center on täällä nimenomaan sitä varten. No, se on enemmän tutkimuksen koulutuksen puolella, mutta että siellä on mahdollisuus ihmisten juuri monitieteisesti tulla yhteen ja tehdä sitä ilmiölähtöisesti sitä yhteistyötä. Että se on tietysti, se kertoo paljon, että tarvitaan tällainen erillinen karsina niille, jotka haluaa sitä tehdä. Että se on jotenkin poikkeuksellista toimintaa. Toivoisin, että siitä tulisi enemmän sellaista perusmallia. Se on nopeita toivomuksia, kuinka me tehdään. 10 sekunnin toivomuksia. Joo, ihan nopeasti. Mulla on loistava esimerkki oppiaineen elämänkatsomustieto, jolla ei ole Suomessa mitään perinteitä. Sillä ei ole mitään traditionaalista pohjaa, mutta silti se on hirveän vaikea muuttaa semmoisen, se on sama loistava oppiaine siihen, että on psykologia, historia, matematiikka, biologia, kaikki siihen samaan settiin, mutta se on hirveän vaikea muuttaa jostain syystä, mä en tiedä miksi. Mä itse olen vaatimattomasti sitä yrittänyt, en tiedä olenko onnistunut, mutta niin tässä on hyvä esimerkki siitä, kuinka sitä niin lukkiutuu itsekin niin opettaja ja niin poispäin. Se on niin kuin, joo, no ei mulla muuta olla, mutta se on hyvä esimerkki sitä, josta haluan nyt miettiä, että miten opettajaprofessorit rakentuu, niin miettikää elämänkatsomusta, mitä sillä tapahtuu tulevina vuosina ja niin poispäin. Se on niin hyvä esimerkki kuvaamaan tätä kokonaistilannetta. Sen voisi tähän lisätä, että jos mietitään, miten opetusta pitää uudistaa eikä lähdetä tähän ilmiölähtöiseen, niin varmaan siitäkin voisi lähteä, että pitempiä projekteja, se on tutkimusten mukaan yksi tärkeä asia opetuksessa, että käytetään riittävästi aikaa, eli opiskellaan vähän sisältöjä, keskeisiä käsitteitä, ja ne opiskellaan syvällisesti. Ja toinen varmaan kanssa, että lähdetään konkretiasta, sitä koulutusta on varmaan liian vähän, ehkä just sen takia, että on niin kiire opiskella useita sisältöjä, ja oikeastaan niin näillä vähän samoja ideoita tuossa ilmiölähtöisessä, niin päästäisiin pitkälle kyllä. Joo, kiitos. Tästä tulee itseään usein mieleen se, että miksi me kuitenkin aika harvoin toimitaan sen suuntaisesti, mikä tutkimus osoittaa, että toimii. Me ei uskalleta ottaa sellaista askelta sitten, että jos tutkimus osoittaa, että kaikki, katselen teitä, niin kaikki niin kuin yliopistossa oletan, että työskentelee suurin osa ja opiskelee, niin miksi se tutkimustiedon käytäntöön ottaminen ja siihen luottaminen on vaikeaa, vaan mennään vanhojen totuttujen tapojen mukaisesti? Joo, ja mulla tuli mieleen Käpylän Markku, joka oli OKL lehtori nykyään eläkkeellä. Musta se oli hyvä esimerkki siitä, että miten tämä maailma pyörii. Että kouluoppikirjassa lukee, että tehtaat saastuttavat maailmaa, mutta Markku sanoi, että ei tehtaat mitään saastuttaa. Ihmiset päättää, että on sellaisia tehtaita, jotka saastuttaa. Ja se oli hyvä tapa palauttaa kysymys asian äärelle, kun tuossa Esko puhui, että se on niin vaikeaa. Niin mehän sen vaikeaksi teemme. No nyt jatketaan näillä. Niin, se oli hirveän hyvä kommentti sinulta, että kyllä sen että yliopistolla nyt opiskelee sitä pää- ja sivuaine samaa ainetta liian paljon, että tämä tämmöinen monitieteisen kampuksen hyödyntäminen on vähentynyt ja vähentynyt. Onko se nyt luokanopettajakoulutus, mikä teillä on? Aineopettajakoulutus on sitten tiedekunnassa tapahtuu. Siinä te olette hyvin uudistunut, mutta aineopettajan koulutus ei ole sillä lailla uudistunut.
pitäisi siellä ehkä. Toivottavasti samanlainen tilaisuus sitten olisi sillä puolella. Itse asiassa kyllähän mekin aineopettajia koulutetaan opettajankoulutuslaitoksessa. Mennään nyt sitten oikeastaan tähän täsmäkysymykseen Tiinalle, että sä tuossa jo esittelitkin tätä Jyväskylän yliopiston opettajan koulutuksen isoa kuvaa. Ja siellä se slogan, jonka nostitkin jo esille, että opettajakoulutus lanseeraa tällaista, että ajattele isosti, kokeile rohkeasti. Avaa vielä tätä, että mitä se nyt tarkoittaa, mitä se kuvasti jotain, mitä tehdään, minkä viestin niin Jyväskylän yliopiston opettajan koulutuksesta haluat sen sloganin näitä välittää? Kyllä se, mitä se mullekin niin aukeaa ja mitä mä haluaisin sitten viestiä on se, että tavallaan sellainen ajattelu, että yksi koko sopii kaikille, niin se voitaisiin jättää ihan kokonaan pois. Ja mun mielestä sitä vähän liian paljon meidän koulussa on. Että ajataan semmoista niin kuin tiettyä linjaa. Ja tämä niin kuin on semmoista, että uskallettaisiin lähteä sieltä boksista ulos ja ajatella eri tavalla. Ja uskallettaisiin kokeilla, uskallettaisiin onnistua ja uskallettaisiin epäonnistua. Et me jollain tavalla, niin kuin säkin sanoit, hyvin jumitutaan siihen olemassa olevaan. Mutta mitä uusia tapoja meillä voisi olla toteuttaa koulutusta? Tarvitaanko me koulurakennuksia? Minkälaisia koulurakennuksia me tarvitaan? Minkälaisia uusia oppimisen tiloja on? Sekä ihan fyysisiä että niin kuin henkisiä oppimisen tiloja. Vähän sellaista ajattelua niin kuin kaivataan. Ja tuossa laitan kohta kaikille halukkaille, ei ehkä riitä, mutta muutaman esitteen tuommoisesta tai meidän julkaisun visioita tulevaisuuden koulusta, että minkälaisia hahmotelmia voisi olla tulevaisuuden koulusta. Tuossa taustalla on semmoinen bussiseminaari, ja että kerron tämän esimerkkinä, että millä tavalla voi eri lailla ajatella. Että yleensä 150-vuotiaasta instituutiota, jota juhlitaan, niin järjestetään perinteinen seminaari, todennäköisesti tuohon Agoran ala-aulaan tai tuohon Martti Ahtisaari-saliin. Kutsutaan arvovaltaisia luennoitsijoita sinne, ihmiset pikkutakeissaan ja krakoissaan tulee kuuntelemaan sitä. Ja tämmöistä meiltäkin odotettiin ja jotenkin me haluttiin haastaa sitä ajattelua, me järjestettiin bussiseminaari. Eli otettiin bussi, kutsuttiin sinne mielenkiintoisia puhujia, mentiin paikasta paikkaan tiettyjen teemojen mukaisesti ja bussissa tapahtui osa esityksistä. Sitten meillä oli keynote speakerin sijaan keynote listener, oli tuolla kesäkirkossa ja ajatuksena oli se, että meissähän se viisaus jo on. Ei yksilöinä, mutta ehkä yhteisönä. Ja siinä hetkessä pysähdyttiin kuuntelemaan, että mitä se viisaus meille nyt kertoo meille. Ja tila oli sen mukainen. Siitä lähdettiin sitten seuraavaksi, oltiin Ruohtulan tämmöisessä maalaispirtissä, jossa oli taas ihan erilainen oppimisen ympäristö ja jakamisen ympäristö. Ja se bussimatka jo itsessään kuvaa semmoista, että ollaan menossa kohti jotakin. Eikä kukaan oikein tiennyt, paitsi järjestäjät tietysti, mutta niin kuin osallistujat ei tiennyt, mihinkä me ollaan seuraavaksi menossa. Että siihen liittyy semmoinen yllätyksellinen momentti. Ja me juhlittiin tällä tavalla 150-vuotiaasta opettajan koulutusta. Ja se oli kyllä erittäin antoisa seminaari osanottajille niiden palautteiden perusteella. Tässä olisi hyvä varmaan yleisöltä kysyä, että kuinka moni on itse kokeillut jotain tosi rohkeaa opetuksessaan? Ei tarvitse kertoa mitään. Ei tarvitse kertoa, mutta kun tuntee ja kokee nahoissaan se, että kyllä mä oon nyt kokeillut. Joo, laitetaan näitä tietoja. En mä tykkääksä pelata. Mä kerron tästä pelaamista. Raino tuossa vähän jo avasikin alussa, että pelaamista usein siunaillaan, että voi samalla, että kaikenlaisia pelejä sitä pelaillaan. Niin kerran järjestettiin opettajan koulutusreenissä peliluola ja pelattiin GT:tä ja kaikkea tällaista ja otettiin siellä ihmisiä ja annettiin ja varastettiin autoja ja kaikkea tällaista. Ja yleensä me vaan siunaillaan sellaista, mitä me kokeilutaan. Me kokeiltiin ja se on kyllä pelottavan kouluttavaa.
Ja tätähän pelaamisesta ja pelillistämisestä, niin kuin Raini tuossa usein sanoi, muistaakseni käytiin sun kanssa sitten juttu sillä, että kauheita, kun me tällaisia pelattiin tuhmia. Niin. Nyt meillä olisi tämmöinen väite taas kaikille panelisteille, että reilusti lisää pelillisyyttä kouluun. Kyllä tai ei. Jos on kyllä, sitä mieltä niin nosta käsi ylös. Nyt on syytä huolestua, kun pelitutkija ei kanssakaan. Okei. No niin, perusteletteko? Niin meillä on semmoinen kokonaisuus kuin oppiminen, viihtyminen ja pelaaminen. Ja se peli, eli se peli on vaan se ympäristö, että se oppilaalle tehdään se viihdyttäväksi ja miellyttäväksi, käytetään niitä elementtejä, mitä siinä pelihommassa on. Se on se meidän näkökulma ja sen tyyppisiä asioita pitäisi olla. Me olen seurannut tätä pojanpoikaa ja kyllä kieltämättä on, että siinä yhteydessä on se Arturi oppinut erittäin monipuolisen englannin kielen taidon, kommunikaation, niin kuin johtaa ihan tämmöisessä verkossa toimintoja ja miksei sitä samantyyppistä toimintapaa, mitä ne tekee kotona, niin voisi siinä koulussa olla kanssa. Että tietenkin siinä menee jonkun verran aikaa, mutta kyllä ne oppii paljon sellaisia asioita, mitä koulussa ei ole. Mutta se on sitten eri asia, jossa menee mahdottomuuksia. Jos ottaa sitten, kun ne itse polkisi polkupyörää ja tuottaa sen virran sisään, energiaa, mitä ne tarvitsee pelaaminen, niin sitten se on ihan ok. Sellainen laite ollaan kehitelty. Okei, Tiina, sinä myös reilusti sitä mieltä. No olen joo, mutta mä ymmärrän pelillisyyden niin kuin jonain muunakin kuin vaan niin kuin jonain tietokonepelinä tai tämmöisenä lautapelinä tai muuna. Mä oon semmoisena, en tiedä voiko mainostaa, mutta täällä on semmoinen tosi hauska pelihuone. Ja me oltiin siellä pelaamassa. Se oli sellainen, että mennään niin kuin tunti aikaa selvittää, mitä siinä yhdessä opiskelijatytön huoneessa on tapahtunut ja tunti aikaa siis päästä myös pois sieltä. Ja se jos mikä oli semmoista niin kuin pelillistä, ilmiöperustaista oppimista parhaimmilla ja täytyy sanoa, että tunti meni kuin siivillä. Ja siellä tuli niin luonnontieteen asioita, millä tavalla hyödynnät nostetta esimerkiksi. Aivan huikeita oppimisen kokemuksia ja niin koukuttavaa, että semmoista pelillisyyttä mä kaipaan enemmän kouluun. Että jos se nähdään vaan pelkkänä tämmöisenä niin kuin digitaalisena pelinä, niin sitten ehkä käsi olisi ollut vähän alempana. Niin, no minä tarkoitin ihan sama kuin se. Joo. Kyllä laajemmin. Okei, täällä Esko pyyti puheenvuoroa. Raina, haluatko sanoa, miksi tähän näin? No, siis periaatteessa joo, mutta tällä hetkellä ongelma on se, että niitä hyviä opetuspelejä on aika rajallisesti ja erityisesti nyt sitten se ikään kuin pedagoginen lähestymistapa siihen ja sitten niiden pelisisältöjen sovittaminen sinne opetussuunnitelmiin ja niihin tavoitteisiin. Et siinä on niin paljon vielä haasteita ja tekemistä, että jos nyt lähdetään vaan niin kuin kauhean tällainen automaattiohjauksella vaan lisäämään niitä pelejä sinne, niin siinä vaan hukataan aikaa järkevämmiltä toimintatavoilta. Sitten olisi nostanut kädellä, jos olisi ollut ikään kuin näin harkiten, pelillistä lisää, mutta rauhallisesti ja harkiten ja kehittäen. Sitten. Joo, toivottavasti mä yritän olla selkeä, mutta mä joskus yritin kirjoittaa leikin filosofiasta jotain. Ja mun mielestä niin leikin ja pelin välinen ero on aika selkeä. Leikki on aivan mahdottoman hyvä tapa oppia, mutta leikki ja peli eroaa siinä, että leikillä ei ole sääntöjä. Pelissä on aina säännöt ja peli on aina jonkun ohjaamaa. Ja tässä on niinku tavallaan se paradoksi, jos me yritetään saada esimerkiksi koulun seinien sisälle jotain leikkiä, mikä on niinku kulttuurihistoriallisesti kuitenkin ollut tämmöistä jotenkin, niinku, en mä tiedä, jos ei anarkistista, niin vähintään niinku rajoja rikkovaa. Ja tää on niinku ihan minun mielestäni historiallinen fakta, miten leikki on syntynyt. Ja siinä mielessä leikin voima oppimisessa on varmasti valtava, mutta jos se pelillistetään, jos se tulee niin pelkkiä pelejä, niin mun mielestä sitten puhutaan eri asioista. Sen takia peli ja leikki on mun mielestä eri asioita. Että tavallaan lapsia leikkii muualla kuin koulussa ja todennäköisesti päiväkodissa joskus ehkä kotona, mutta tavallaan
mä erottaisin hyvin tiukasti sen niin kuin pelin ja leikin välisen erot niin kuin, sekä kulttuurihistoriallisesti että filosofisesti. Saanko tuohon kommentoida? Olen ehdottomasti samaa mieltä, että ne on tärkeää pitää erillään, mutta se ero ei ole ollenkaan sit kuitenkaan niin selkeä. Ja meillä on nyt työn alla suunniteltu lapset ja nuoret ja kasvamisen ympäristöt osaamiskeskittymän kanssa ensi syksyksi seminaariaiheita, missä juuri käydään tätä leikin ja pelin raja läpi. Että se on tärkeä aihe tässä. Oikeastaan tuohon voisi lisätä, että pelit sillä tavalla voisivat olla perusteltuja, koska koulussa pitää ottaa huomioon lapsi lapsena. Ne voi sopia lapsuuteen ikäkautena. Mutta toinen näkökulma, mikä sitten voisi sitä samaa ajatusta ajaa takaa, olisi tämmöinen niin konkreettinen toiminta. Eli sanotaan projektioppiminen, ja siis siinä mielessä, että tehdään jotain konkreettista ja katsotaan, mitä saadaan aikaan. Niin se voisi samaan ongelmaan sitten vastata kuin tämä peli tai pelit. Yleisö, kuinka moni teistä on sitä mieltä, että pelillisyyttä lisää palvelua? Ja hiipimiä käsi ylöspäin. Ai sinne puoliväliin asti Sillä pelillä on vähän negatiivinen kaiku, että se voisi olla joku keksiä paremmin puhutaan innovatiivisista luovista oppimisympäristöistä. Ja kun siinä on niin, pelillä on hyvin paljon niitä haittapiirteitä. Kyllä, ja tahtoo monesti olla sellaisessa yleisessä keskustelussa, kun puhutaan vaikka pelistä, niin tahdotaan ottaa helposti se äärikäsite käyttöön. Ja niin tässäkin hyvin avautui teidänkin puheenvuoroissa, miten paljon kuitenkin vaatii sellaista merkitysneuvottelua siitä, että mitä me lopulta sillä tarkoitetaan. Ja silloin voidaan lopulta päätyä hyvin samantyyppisiin ratkaisuihin, että ollaankin tietyistä näkemyksistä ihan samaa mieltä, vaikka se lähtökohta voi olla ensin ihan tuntua, että näyttää aivan toiseen. Niin se on totta. Sehän unohtuu, että suomalaista pelihullua kansaa ja siinä on vakavat seurauksensa. Mutta sitten tietenkin sanotaan, että yksi peli on tärkeämpi kuin elämä ja sitä sanotaan jalkapalloksi. Niin kuin, siinä on ehkä se kirjo, missä kaikkialla pelin kanssa voidaan olla. Tai sitten tuli tuosta, kun sä aloitit siellä päivittelyllä, niin me pelattiin eilen. Me nuorimmainen täytti 8 vuotta ja se sai isosiskoltaan lahjaksi Musta-Pekka-pelikortit. Ja lapset päivitteli, kun siinä oli semmoinen hahmo kuin Musta-Pekka. Ne oli nämä vanhat hassunkuriset perhekortit. Se oli ihan hyvä muistutus sitten, kun me päivittelimme erilaisia asioita. Musta-Pekka-korteista opin muuten lukemaan itse aikanaan. Sulla oli kysymys, Anna. No siis ei varsinaisesti kysymys, mutta kommentti. Mä jäin miettimään että ei voi ajatella niin, että pelit on yksi tapa leikkiä. Tai että ei sitä tarvitse ajatella, että ne on itsessään välttämättä huono tai huono kuin mikään muu. Että jos ajattelee lapsia, niin lapset leikkii monilla eri tavoilla. Pelit on yksi tapa. Ei sen huonompi tai parempi kuin mikään muukaan. Sitten on monia muita, vaikka teatteri tai muut leikit, mutta niin semmoista laajanäköisyyttä, että ei minkään asian sitten välttämättä huonot ja hyvät puolet itsessään, vaan se, että niin, okei, tämä tarjoaa jotakin, otetaan tätä vähän, niin sitten saadaan niitä muuta, mutta monille tavoille leikkiäkin. Tuohon ihan ehdottomasti. Tämä on ihan hedelmällinen tapa nähdä sitä ja varsinkin katsotaan sellaisten aika pienten lasten pelaamista, niin usein ne digitaaliset pelit niin suhtaudutaan leikillisesti, ne otetaan osaksi leikkiä, niitä ei välttämättä niitä pelin sääntöjä ollenkaan noudatetakaan, vaan sitä käytetään omilla tavoilla osana sitä, ja siinä se leikillinen asenne on silloin olemassa. Joo, peli on varmaan yksi tietynlainen tämän ajan symboli, varsinkin nämä digitaaliset pelit, joissa me uppoudutaan ihan toisenlaiseen maailmaan. Ja sitä pidetään myös yhtenä tämmöisenä vapauden maailmana, jossa me voimme olla jotakin ihan muuta kuin me olemme. Ylipäätänsä meidän aikaa luonnehtii sellainen vapauden ja yksilöllisyyden hekumointi ja sen korostaminen, mutta myöskin se kriittisyys. Ja oikeastaan Esko aloittikin tämän koko tilaisuuden kritisoimalla sitä tai kysymällä, että kuka meitä vie ja mihin. Ja
Eskolta voisi kysyä, että vaikka näyttää siltä, että vapautemme olisi ikään kuin jatkuvasti lisääntymässä, niin mitä mieltä olet? Onko tässä kuitenkin menossa sellainen tahti, että joku valvoo meitä koko ajan? Jos ei isolla, niin ainakin pienellä silmällä. Tai ylipäätänsä ollaanko me jollakin tavalla sitten hiljaa ja huomaamattamme ujuttautumassa jollakin tavalla kuitenkin sitten kohti kontrollia yhteiskuntaa, jossa me luulemme olemme vapaita, mutta tosiasiassa olemmekin entistä niin kuin syvemmin vangittuina. Joo, nyt kuulostaa foliohattu Toma tässä, kuka meitä vaan niin nasaa vai. Mutta joo, siis ehdottomasti, jos niin kun, kysymys noin kohdista, olen sitä mieltä, meidän aikaa leimaa vapauden ja itsetoteutuksen ja luovuuden ja kaiken tämmöinen, niin kun, mitä mä sanoisin, meistä on kaikkiin, jos me vaan itse haluamme niin. Mutta no, mun mielestä fakta on se, että me ei ole ikinä yksilöinä. Me ollaan aina suhteessa toisiin ihmisiin ja suhteessa elämän välttämättömyyksiin, kuten luontoon. Ja tää on niinku yksi, mikä unohtuu. Ja sit se, mitä mä niinku näkisin esimerkiksi niinku tulevaisuuden koulua käsittelevän keskustelun, on hirveän helppo sanoa, että tulevaisuudessa me ollaan vapaita ja meillä on innovatiivisia oppimisympäristöjä ja kaikki leikkii ja niin poispäin. Ja sitten tulee tietysti niinku kontrollin ja tämmöisen toinen puoli on se, että ketä me suljetaan ulos silloin. Antti jossain vaiheessa ehkä viittasi, että mikä sopii kellekin tyyppisen ajatteluun, se on niinku yksi. Ja toinen on se, että no joo, kyllä mä ajattelen, että niinku valta puhuu myös vapauden kielellä siinä mielessä, että kyllä me niinku sit ehkä liian helposti nykyään lähdetään mukaan semmoiseen niinku semmoisella retoriikalla käyvään keskusteluun, joka lupaa meille semmoisia asioita, että meistä itsestämme tulee jotain. Niin klassinen esimerkki on niinku tämmöisen niinku self-help-kirjallisuuden kasvu. Et me luetaan helsinkiläisessä kaksiossa jotain stoalaista kirjallisuutta ja tullaan sitten paremmiksi ihmisiksi. Sitten me ollaan, niin, no tää oli radikaali esimerkki, mutta siis, näytään valtavasti. Televisiosta voi katsoa, miten niin yksilöllisyys, niin ihmisen ruumis ja sen niin ajatukset tulee niin julkisiksi. Ja silloin ihminen ajattelee, että hän on vapaa, mutta sitten kuitenkin niin 5 miljoonaa ihmistä katsoo häntä samaan aikaan, kun hän kokee olevansa täydellisen vapaa siinä telkkarin ruudussa, kun hän puhuu siitä omasta itsestään ja oman niin päänsä sisällöstä. Että kyllä mä niin menikö liian vaikeaksi, en tiedä, mutta jotenkin näin mä sen näen, että kyllä tässä niin paradoksi on. Ja sitten tietysti semmoinen niin vielä simppelimpi pointti on se, että puhutaan paljon vaikka globalisaatiosta, siitä, että maailma muuttuu ja me ollaan niin hirveän heterogeenisiä, mutta kuitenkin tuntuu, että tämmöisen niin kaupallisen ja muun kulttuurin me ollaan aika samanlaisia lopulta sitten kuitenkin eri puolilla maailmaa. Jos sä menet Kiinaan, niin siellä on sama mäkki kuin täälläkin ja niin poispäin. Ei tässä nyt ihan hirveästi ole tämmöistä niin heterogeenisuutta tapahtunut niin todellisessa mielessä. Kyllä mä niin näin sen ehkä ajattelen. Joo. Vapaus on mielestäni samanlaisia. Haluaisitko joku ottaa tästä? Joo, minun siis on samaa mieltä tuossa pointissa, että jotenkin toi, että mikä kellekin lähtee jo siitä kysymyksestä tavallaan, että me ollaan käytännössä, jos ajatellaan, että mitä lapsille pitäisi antaa, jokainen yksilö itsessään, niitä pitää antaa näitä eri vaihtoehtoja. Mutta luultavasti koulu ja kasvattajat on päättänyt jo, mistä vaihtoehtoista me valitaan. Että se on vähän tommoinen just sama, että voit katsoa telkkaria ja voit valita kanavan, mutta faktahan on se, että se on sitä samaa sontaa joka kanavalla. Ja mun mielestä lähtökohta on tommoinen, että nähdään, että todellisuus unohtaa tämmöisistä niin ainepohjaisista lähtökohdista, että meidän pitää yhdistää joku matematiikka ja tämmöinen, ja sitten me voidaan valita, että antaa oppilaan valita, mitä se luo maailmassa tästä. Et sen takia me ilmelähtöisesti erittäin paljon tulee siinä mielessä, jos otetaan siinä näkökulmasta, että otetaan lasten omasta elämästä joku haaste, vaikka miten selvitään alakoulusta yläkouluun, ja sitten aletaan pohtimaan sitä lasten kanssa yhdessä, ja ne saa itse keksiä ne vaihtoehdot, eikä se, että telkkari on kertonut niille, että se selvitetään sillä, että mennään terapiaa tai maksetaan jollakin elämäntapaterapeutille, että tulee kertomaan vähän, kun se on Jutti Kustenbergistä, joka kertoo, että tämä on jo se totuus, ja nyt tässä näkyy ne, millä tasolla sinä olet näissä missäkin, että sinä saa itse päättää, että mitkä sun ne omat totuudet. Kiitoksia. Tästä oikeastaan on hyvä jatkaakin meidän seuraavaan väitteeseen, ja jotenkin kuvasit Esko tuossa, että valta ja vapaus tietyllä tapaa tulkitsen, että kulkee kuitenkin käsi kädessä tai tukee toisiaan. Saan ihan nopeasti täydentää. Tuli hyvä kommentti tuolta, niin tuli mieleen se, mikä unohdin sanoa, niin on se, että tähän nykyiseen vapauskeskusteluun liittyy sellainen ajatus, että se on niin kuin, vaikka tämä itse toteutus, että meissä on jotain, mutta jonkun muun on kaivettava se meistä esiin. Tämmöinen, että voi tulla vaikka mitä, mutta
Mutta joku muu kuitenkin kertoo, että mitä sä voisit sitten olla. Tämä oli tavallaan semmoinen idea, mikä kirkastui ehkä tuossa jatkovanhemmin. Anteeksi. Kiitos Perttu tästä kirkastuksesta. Joo, eli tämä väite on tällainen. Oppilaiden valtaa tulee huomattavasti nykyisestä lisätä koulussa. Jos olet sitä mieltä, niin... Okei. Haluaako käden ylös nostaneet aluksi perustella Antti? No siis, eihän tästä edes mitään kysymystä voi olla, että siis koulun lähtökohtiin kuuluu kasvattaa siis osallisuuteen, ja se lukee opetussuunnitelmassa ihan suoraan, että oppilaat osallistuu kouluyhteisön kehittämiseen ja arvioimiseen ja sen järjestämiseen. Ja silloin on hyvät perusteet sikäli, että kumminkin kasvatuksen tehtävänä on osallistaa ihmisiä, kehittää kykyä osallisuuteen, ja toi on se tapa, millä sitä voi kehittää. Eli koulun tasolla ottaa oppilaat mukaan siihen koulun toimintaan, jolloin sitten opitaan koulussa, että tähän maailmaan pystyy osallistumaan. Ainakin jossain määrin noin tapahtuu, niin jos joku opettaja ei noin toimi, niin näkisi, että hän kyllä oikeastaan rikkoo lakiakin ihan. Okei, ennen kuin teille muille, niin Raine voi siitä vierestä sitten. Mun mielestä oli vähän ristiriitainen näkemys, siis kun väite oli se, että valtaa pitää lisätä. Sä totesit, että nyt on valtaa, mutta että pitäisikö sitä vielä tästä lisätä. Mun mielestä tämä on hyvä tilanne, että oppilaalla on oikeus osallistua ja heitäkin kuunnella. Mutta mikä olisi sitten se seuraava aste, että olisi vielä enemmän valtaa? Haluatko sanoa, että miksi et sitten haluaisi sitä? No siis mun mielestä tilanne on nyt niin ihan, siis se voi olla, että se ei kaikissa paikoissa toteudu sen mukaan, mikä nyt on paperilla. Se on sitten toinen asia. No siis on eri mieltä ja tutkimus on eri mieltä. Eli Opetushallitushan teetti tuosta semmoisen raportin, jossa tutkittiin sitä, että minkälaisia mahdollisuuksia oppilaille vaikuttaa kouluun. Ja se oli täysin kielteinen se tutkimustulos. Ja siinä sanottiin, että ei juuri minkäänlaisia. Niin sen takia sanoo, että pitäisi ehdottomasti lisätä oppilaiden valtaa, koska tämä lähtötaso on se, että sitä ei ole juuri ollenkaan. Eli tämä on se logiikka tässä. Okei, Tiina. Kyllä se varmasti siinä toimintakulttuurissa on aika pientä se oppilaan osallisuus siihen omaan toiminnan kehittämiseen. Vielä elää se semmoinen perinne koulusta, jossa niin kuin koulun tehtävä on kasvattaa pikemminkin tämmöisen niin kuin teollisuusyhteiskunnan jäseneksi, jossa on peruslukutaito, laskutaito. Ja se on tärkeää, että osaa niin kuin totella simppeleitä käskyjä kyseenalaistamatta. Kun ajatellaan, että minkälaiseen yhteiskuntaan kuitenkin koulusta nyt lähdetään, niin eihän näillä taidoilla pärjätä, vaan pitäisi olla just se, että niin kuin osallistuu siihen omaan yhteisön rakentamiseen ja sen eteenpäin viemiseen. Ja mun mielestä oppilaan sen osallisuuden pitäisi olla niin kuin aitoa, eikä niin kuin säkin sanoit, että voitte valita tästä tai tästä, vaan niin kuin kuunnella sitä pienenkin oppijan ja nuoren ihmisen näkökulmia ja mielipiteitä, koska usein ne voi olla paljon hedelmällisempiä kuin se tapa, mihin me ollaan totuttu siinä aikaisemmassa tai normaalissa päivärytmissä. Ensin on Pekalla. Mä kerron yhden tarinan. 2 Jyväskylän yliopiston kasvattia on professorina Hongkongissa, 2 yliopiston aviopari. Mun opettaa siellä peliä tämmöistä. Sieltä tulee kanta Manner-Kiinasta oppilaita. Ja heillä vie on 2-vuotinen maisteriohjelma. Ensimmäinen puoli vuotta jopa enemmän aikaa siihen, että ne opetettaisiin ajattelemaan itse. Sen yhteiskunnassa opetetaan koko ajan hyvin kovaa disipliiniä ja sitten hirveän paljon ulkoa opettelee ja tämmöistä hommaa. Ja on tosi vaikeata sitten alkaa itse ajattelua. Ja kyllähän suomalainen koulutusjärjestelmä on ihan erilainen, miten tämä teidän niin kun tästä kuuluisesta tuntematon sotilaasta, niin että sotilas kyseenalaistaa esimies sotatilanteessa. Tähän suomalaisessa yhteiskunnassa pystytään tämän sanomaan. Tätä pitää tukea. Ja vielä sanon se, että meillä ei ole mitään hätää täällä Euroopassa, jos me opetetaan itse ajattelua, että Kauko-idässä nimenomaan opetetaan hyvin tämmöinen disipliinityyppisesti. Tietenkin on isot porukat, siinä täytyy olla hyvin tarkasti sääntö se homma. Ja sitten ne siellä maassa eivät ole niin ollenkaan niin luovia kuin länsimaissa. Luovuus tapetaan. Se on myös varmaan poliittinen tarkoituskin ollut. Mutta on sitten se, että jos oppilas alkaa haistattelemaan jatkuvasti
koulussa ja sitten laittaa kännykällä heti viestiä vanhemmille, että opettajana on se ilkeä tilanne, että kyllä tämmöinen kuri ja toisen kunnioittaminen täytyy säilyä. Siinä mielessä me on, että joku raja siinäkin pitää olla. Niin, mä siis tarkennan vielä sen verran, että mä arvostan opettajan ammattia enemmän kuin mitään ammattia todennäköisesti. Ja mä oon sitä mieltä, että opettajalla pitää olla auktoriteettia suhteessa lapseen. Ja tää ei ole mitenkään, varsinkin lapseen, tietysti niin kuin vanhemmat nuoret on eri asia, mutta tämä niin opettajan auktoriteetti ja se lapsen totaalinen vapaus ei ole mitenkään ristiriitaisia asioita. Opettaja on se toimija, joka on yhteiskunnan ja sen lapsen välissä. Ja tässä vaiheessa opettajan pitää tajuta esimerkiksi se, että se puhuu sen vapauden kielellä. Ja jos ei opettaja sitä tajua, niin sitten tämä niin opettajan tehtävä käy hirveän vaikeaksi. Ja tämän takia mä painottaisin niin opettajan koulutuksessa ja muuallakin niin yhteiskunnallista tietoisuutta ja niin yhteiskunnallista, historiallisten ja filosofisten aineiden niin merkitystä. Koska opettaja on se välikäsi sen lapsen ja yhteiskunnan välissä edelleenkin. Mä en tiedä, onko tämä niin lähtökohtaisesti hyvä tilanne, mutta näin se on. Ja siinä vaiheessa meidän pitää panostaa siihen opettajan taitoon tulkita sitä ympäröivää maailmaa, miten se jotenkin jopa niin ehkä johdattaa sen lapsen sinne yhteiskuntaan. Tai ainakin kertoo, että mitä ristiriitoja sinne yhteiskunnassa on. Ja tässä mielessä opettajalla on aina täydellinen auktoriteetti, tai kasvattajalla on aina täydellinen auktoriteetti, jos se haluaa sen ottaa. Ja se voi luopua siitä ja sanoa lapselle, että sä voit tehdä mitä vaan, mutta se on eri asia sitten. Tätä mä en tarkoittanut, vaan juuri tätä opettajan tehtävän keskeisyyttä niin sekä yhteiskunnassa että niin muuten niin koululuokassa. Joo, kysyttäisiin Antilta tuossa toikin esille sen, että opetussuunnitelma puhuu tätä ja maailma, joka on tutkittu, niin näyttää siltä, että se ei ihan vastaa tähän opetussuunnitelman sanaan. Ja näin on varmaan ollut sitä peruskoulun alkuajoista alkaen. Millaisena sä, Antti, näet sitten opettajat tämmöisenä yhteisönä, että onko siinä semmoista intellektuaalista potkua, jolla niin mahdollista saada aikaan jotain muutosta? Tuohan kuvastaa nyt sitten sitä, että ikään kuin opettajat ei olisi hoitanut hommaansa. No, ei ole tarkoitus millään tavalla syyttää opettajia. Mä itse näen sillä tavalla, että jos vaikka opetussuunnitelma korostaa näitä asioita, niin mun mielestä ne kyllä puuttuu ihan opettajan koulutuksesti kanssa. Eli en mäkään itse törmännyt oman opiskeluiden aikana siihen, että puhuttaisiin vaikka mitä tarkoittaa aktiivinen kansalaisuus tai kriittisyys. Eli ehkä nämä kertoo enemmän meidän kulttuurista ja että me pidetään moraalia ja kriittisyyttä ja itsenäisyyttä ja tämmöisiä asioita niin tärkeinä kuin vaikka jotain, että opitaan oppiainessa tiettyjä asioita tai vaikka talous toimii hyvin. Siitä ehkä meidän kulttuurinen kysymys. Ja varmaan opettajissa on monenlaista porukkaa, että on todella kriittisiä ja kehityshaluisia opettajia ja sitten on myös varmaan semmoisia, jotka ei ole niin kiinnostuneita. Ja varmaan tuossa opettajan koulutuksessa on iso rooli, koska itse kun osallistuin tähän integraatiokoulutushankkeeseen ja siinä nimenomaan vaadittiin ottamaan vastuuta tästä omaa opettajuuden kehittämisestä, niin kyllä tuntuu siltä, että moni kyllä opiskelija on aika kiinnostunutkin kehittämästä omaa työtä. Kiitos Tiila, sä tähän ottaa puheenvuoron. Joo. Mä kyllä näen opettajayhteisöissä valtavan potentiaalin, valtavan paljon osaamista ja siellä tapahtuu paljon niitä kokeiluita ja mitä perään kuulutin. Jotenkin ne on ehkä yksittäisten opettajien harteilla ja silloin opettaja kyllä uupuu niin kuin siinä yksin tekemisen kulttuurissaan. Mä jotenkin kuuluttaisin semmoista pedagogista johtajuutta ja sille tilaa kouluissa. Et esimerkiksi rehtorin työ on mennyt aika paljon hallinnolliseksi työksi, että toivoisin, että opettajat saisivat semmoista pedagogista kehittämistukea silloin, kun he sitä niin kokee tarvitsevansa. Ikään kuin annettaisiin niin liekitystä niin siihen kehittämistyölle. No, tuosta voisi jatkaa sen, että Saksassa on sillä tavalla kouluja pystytty kehittämään, että siellä nämä ihan maan johtavat kasvustieteilijät aina perustuvat vähän niin kuin omia koulujaan. Eli siellä on sillä tavalla tehty, että tutkijat ja opettajat tekevät yhteistyötä ja laittaa tavallaan koko koulu vähän niin kuin uudestaan. Ja tuntuu, että siellä on tämmöisiä tosi demokraattisia kouluja, jossa opettajalla on paljon enemmän vapautta ja myös vastuuta. Ja on myös ihan näyttöäkin, että siellä opitaan ihan tämmöistä
aktiivista kansalaisuutta ja ymmärtää politiikkaa paremmin. Et yksi tämmöinen keino, mitä ihan liian vähän käytetään, on tutkijoiden ja opettajien yhteistyö. Ja siihen varmaan se rehtorikin pääsisi sitten toimimaan tämmöisenä johtajana sitten koulun puolella. Joo, mä tässä katselen, että pitääkö avata ovi, että täällä on tiivis tunnelma, ilma vaihtuu, mutta otetaan tähän seuraavaksi väite, joka liittyy näihin teemoihin, mistä on ollut viimeisimmäksi puhetta, ja täällä on paikalla runsaasti opettajaksi opiskelevia ja opettajia, ja jotenkin aina se syyttävä puhe usein myös kääntyy, ja hyvin sanoit, Antti, että ei ole tarkoitus syyttää opettajaa, mutta jos kuitenkin väite kuuluisi näin, että opettaja on pahin muutoksen estäjä koulussa, niin kuinka moni teistä on sitä mieltä? Jos lisää perään sana professio, niin nostaa käden ylös. Jos puhutaan yksittäisistä henkilöistä, niin en voi sitä kättä ylös, mutta kyllä nostan siis käden ylös. Koodissa voitte tekoa Opettajaprofessio on pahin muutoksen estäjä koulussa. No niin. Mitäs yleisö on mieltä? Pekka nostelikin jo kättä, mutta mitäs mieltä? Sillä ihan konkaritkin nostaa kättä. Että missäs mennään, miksi on näin? Ja jos ei ole. Opettajathan siellä sitä työtä tekee. Musta se on aika selkeä. Joo. No niin. Se oli merkki, jos mikään. Yleensä sanotaan, että opettaja on niin se se on mun viimeinenkin valo tässä kohtaa, mutta Esko, aloittaa. Joo, siis lisäksi sana professio, koska niin kuin lukuiset tutkimukset ja niin kuin muut on osoittanut kyllä se, että Suomessa opettajuus on vielä kutsumusammatti. Siis siinä mielessä, että se on sokea sille omille päämäärilleen. Ja se on niin kuin tavallaan, sehän ei ole mitenkään yksittäisen opettajan vika. Itsellä on ihan samanlainen. Mä muistan, kun mä menin OKL:n valintakokeisiin, niin mä varmaan ekaksi sanoin, että mä haluan niin lapsien parasta. Ja se oli niin mun kutsumus, ja niin mikä voisi olla niin nolompaa nyt. Ja niin enemmän, niin kuin, tai siis no, en mä tiedä. Niin, tulit valita. Mutta tässä se kutsumus juuri tulee. Voiko sanoa, että ehkä haluaisin vaan tehdä työtä. Tai siis niin kuin tiedätkö, että se kutsumuksen merkitys, se oli aikaisemmin isänmaa, nyt se voi olla vaikka talouskasvu tai jotain muuta, mutta se on vaihtunut aina. Ja kyllä me ollaan kaikki tavallaan sen jotenkin kuplan sisällä aina. Ja sitä voi tietysti niin kuin analysoida kriittisesti suuntaan toiseen, mutta kyllä niin kuin opettajuus on siinä, opettajaprofessio on kutsumusammatti siinä mielessä, että kyllä se niin kuin, on tämmöinen jotenkin niin kuin paimen siinä mielessä, että se kaitsee aina sitä laumaansa ja haluaa jokaisen lauman jäsenen parasta ja niin poispäin. Eikä siinä mitään vikaa, mutta tavallaan se ehkä vie tavallaan sen opettajan roolin niin kuin haavoittuvuuden pois, minkä voisi ehkä tuoda esille, että opettaja on niin haavoittuvana olento ja se voi olla väärässä. Ja se välttämättä sillä voi olla tunteita, mitkä on negatiivisia sen oppilaita kohtaan ja näitä voi tietysti niin kuin yhdessä puhua. Ja tämä on se mun pointti, siis, että se professio rikkoo tämmöiset rajat, että se yksittäinen opettaja voisi niin kuin päästä sitä kuorastaan ulos. Siitä, että se on se paimen, joka haluaa sen lapsen parasta, että niin kuin antaa elämänsä sille ja niin poispäin. Näin jotenkin siis mä ajattelen sen. Joo. Joo, Tiina, jatkatko? No, jatkan, joo. Mä oon ihan täsmälleen samaa mieltä kyllä tuosta opettajaprofessiosta, että tavallaan se, että ehkä meissä on se leima, että pitää olla se kaiken tietävä, yksin pärjäävä, joka ei niin kuin pysty erehtymään ja haluaa tosiaan aina vaan sitä hyvää lapselle. Ja varmaan halutaankin, mutta kyllä siitä viitasta voisi jo luopua, olla ihmisenä siinä työtä tekemässä ihan niin kuin mikä tahansa muu ammattilainen tekee omaa työtään siinä ihmisenä, eikä sellaisessa sädekehän kanssa pärjäämisessä. Ja kyllä mä uskon, että se antaa sellaisia vapausasteita, kun murretaan se opettajan yksin tekemisen kulttuuri, ruvetaan tekemään porukassa sitä hommaa, pystytään oppimaan toinen toisiltamme ja mun ei tarvitse olla aina se erehtymätön ja kaiken osaava tai kontrollissakaan. Tavallaan se kontrollistakin irti päästäminen voisi olla yksi. Juuri. No, en ole niin lähellä koulun arkea,
kokisin olevani, voin tähän kauheasti sanoa, mutta että kyllä mä toisaalta näkisin myös, että varmasti on myös niitä rakenteita, on kehyksiä ja on säädöksiä ja on budjetteja ja niin edelleen, jotka hyvin äkkiä lannistaa kyllä sen yksittäisen opettajan, joka olisi hyvinkin valmis erilaisiin kokeiluun ja uudistuksiin. Et sikäli ehkä se voi olla se opettajakin siellä, mutta tuskin yksinään ainoana jarruna. Jo noista rakenteista täytyy nostaa esille. Mä olen saanut työskennellä Sitran uusikoulutusfoorumilla ja ette uskokaa kuinka monta kertaa siellä kehityksen esteenä on KVTs, joka pitäisi räjäyttää. Että se nousee tosi monta kertaa sellaisena KVTs, eli opettajien tämä palkkauksen perusteet. Ja se todennäköisesti on yksi sellainen, mitä kannattaisi vähän ruotia uudestaan. Joo, ihan siis semmoinen tuli vaan mieleen, että kun itsekin on miettinyt, että mitenkä opettajana voisi, tai tulevana opettajana sitten niin kuin muuttaa tätä opetusta. Ja sitten mulla ainakin on tullut just se, että mitä enemmän on sitten opetussuunnitelmassa se, että tässä on oppiaine, tässä on näitä jotain sisältöjä ja sitten on se arviointi. Niin se niin kuin itsellä jotenkin tuo semmoisen, että haluaisin just enemmän niin kuin ilmiöpohjalta jotenkin ongelmanratkaisullisesti opettaa, mutta ensinnäkin, että miten mä keksin keinot siihen, ja se on se eka juttu. Ja sitten toinen juttu on se, että miten mä sitten niinku arvioin, että kun on niinku jotenkin ne vanhat jotenkin semmoiset, että tehdään jotain kokeita ja näin poispäin, niin sitten, että miten se arviointi, kun pitää olla niitä jotain numeroita, niin miten se sitten niinku, miten se sitten niinku toteuttaa, että siinä on niinku aika niinku opettajalle, vaikka olisi kuinka jotenkin ideoita ja näin, niin hirveästi tämmöisiä käytännön on. Ehkä tuossa se pointti onkin, että kuuntelin, miten puhuit, sanoit, että opettajalle, mutta että opettajille. Että kun lähtee yhdessä miettimään, mä ainakin niin kun voi sanoa, että musta on tullut paljon parempi opettajan kouluttaja yhdessä toisten kanssa kuin tällaisen yksin, koska ei vielä pystynyt tai edes älynyt tai rohkaistunut lähtemään tekemään. Se yhteisön rakentaminen on olennaista. Joo, ja tuohon varmaan liittyy semmoinen meidän kulttuurissa jotenkin monet kerrat sen huomanneena sellainen toimintalogiikka, että kun me ollaan pienessä porukassa ja mietitään, niin vitsi tästä tulee hyvä. Ja sitten ensimmäinen este tulee matkalle ja se, joka avaa suunsa, niin huomaa pian olevansakin yksin, vaikka siitä puhuttiin voimakkaasti ryhmänä, että tämä hoidetaan näin ja tämä tehdään näin. Ja tavallaan siellä julkisessa tilanteessa sitten jollakin tavalla me jäädään aina yksin. Ja tietyllä tavalla se luokka on yksi niin kuin esimerkki siitä, että siellä ollaan yksin ja siinä on 22 lasta ja mä yksin annan niille arvosanat tuon väärin. Ja monessa muussa. Saanko Tiilalta kysyä siitä, että minkälaista keskustelua siellä on käyty siitä että yleisesti, että opettajan työaikakysymys puhuttaa tuolla opettajassa paljon ja monet sanoo, että se on tosiaan avainasia koulun kehittämisen kannalta. Minkälaista keskustelua on seurannut ja minkälaista viestiä OKL:n suunnasta on? Minkälainen työaika olisi järkevää? Kyllä siellä on keskusteltu just sitä, että tai sanotaanko, että monenlaisia näkökulmia, kun sehän on hyvin heterogeeninen porukka, että siellä on erilaisia toimijoita mukana, mutta kyllä varsin moni siinä porukassa on sitä mieltä, että tämän opettajan kokonaistyöaika mahdollistaisi yhteisen kehittämisen ja sen, että niin kun nähdään se yhteinen kehittäminen, yhteinen semmoinen ajattelu, yhteinen ideointi osana sitä työtä. Jos ajattelee, niin nythän opettajille maksetaan niistä tunneista pääsääntöisesti, mistä pidetään. Ja sitten kaikki erilliset rippasut tulee, niin kuin, mitenkäs lompakko tästä niin kuin lihoo. Ja mä en usko ollenkaan, että se on opettajien halu ja päämäärä tehdä sitä työtä sillä tavalla, vaan opettajat tekee sitä kehittämistyötä sit joka tapauksessa, mutta nyt he tekee sitä yksin kotona ja ikään kuin omalla ajalla. Mutta miksi sitä ei voisi tehdä työajaksi, joka kuuluu kaikille? Kun nyt meillä on sellainen mielenkiintoinen tilanne, että opettajat voi halutessaan valita myös sen, että kehittäminen ei kuulu mun työhön. Ja se on aika erikoista. Me ollaan joskus leikitelty ajatuksella, että jos kirurgi saisi valita, että käytänkö mä näitä viime vuosikymmenen välineitä vai kehitänkö mä omaa ammattitaitoa, niin otan nämä uudet välineet käyttöön, niin ei varmaan olisi kauan töissä.
Mutta onneksi meidän opettajista suuri osa haluaa tehdä sitä kehittämistyötä sit niin sanotusti omalla ajalla, että tutkimusten mukaankin olikohan sitten 7 päivää vuodessa opettajat käyttää niin sanottuun täydennyskouluttautumiseen ja sen lisäksi vielä se kehittämisaika päälle. Mutta miksi tämä ei voisi tehdä yhdessä? Me tehtiin nyt opettajien kanssa juteltiin, niin siellä tuli kyllä esille, että tehtäisiin mieluusti yhteistyötä, mutta kun toi toinen kaveri lähtee punttisalille joka päivä siihen aikaan, kun mulla olisi vapaata. Ollaan puhuttu tässä muutoksesta, mutta voin kysyä niinkin päin, että mitä ei missään nimessä. Ja annetaan Rainelle sellainen tästä kysymys, kun sä oot digitaalisen kulttuurin niin aika syvällä sen uumenissa tavalla ja toisella, niin mitä sä et missään nimessä veisi kouluun? Tuohon voisi vastata monenlaisia asioita. Voit valita yhden ja missään nimessä osastosta. Saa päivitellä. Mitäkö en olisi? No, pitäydyn sen verran siinä, mitä olen jo kertaalleen sanonut, että tämmöistä veristä kilpailua. Sitä, että niin kuin pahinta mitä voi tapahtua on, että jää viimeiseksi ja ainoa millä on merkitystä, että on ykkösenä. Tämmöinen ajattelu sitä aika veisi, eikä aseita. Toivottavasti meillä ei käy niin, että kun meillä on nykyään alakoulu ja yläkoulu, niin ne on pian alaluokat ja yläluokat. Sitten niin osa jää sinne alemmalle tasolle silleen vanhan ajan malliin. Underbelly. Haluatko muut kommentoida tätä, mitä ei missään nimessä vammaiskouluun vietävän? Jos tilaisuutta ei kuvattaisi. Sanotaan sitten tuolla käytävällä se. Niin siis kommentoida tätä vai jotain omaa ajatusta? Niin, omaa ajatusta siitä, että mitä et haluaisi esimerkiksi kouluun vietävän. No ehkä liikaa työelämätaitoja. Et sitä on aivan liikaa korostettu ja näissä puheenvuoroissa on osoitettu, että ei ole hirveästi ymmärrystä, että mikä se koulun tarkoitus on. Että kyllä kouluun kuuluu tietysti se, että huomioidaan se, että mitä taitoja lapset tarvitsevat työelämässä, mutta se on kuitenkin niin pieni osa siitä koulun tehtävästä, että en tiedä ansaitseeko se semmoista omaa puheenvuoroa, että pitäisi sanoa, että koulua pitää kehittää työelämälähtöisemmäksi. Minä vastaan vähän toisella lailla, kun on pieniä lapsia perheissä, niin isä ja äiti tai sukulaiset on nyt sitten roudareita pienitä lapsia paikasta toiseen. Harrastuksia voi olla 5 nuorilla, että se, en sano, että mitä pois koulusta, mutta voisiko se koulupäiväinen harrastukset ja koulu muuttaa muotoansa sitten iltapäivällä erilaiseksi, kun se on kuitenkin tilat on tuolla hyvällä paikalla ja sitä minä näen vastasin eri lailla, mutta jo oli mielessä. Eli se palvelisi useamman tunnin yhteiskuntaa, nyt se on muutama tunti ja sitten se on tyhjillä se koulu. Ja lapset olisivat siellä, mutta se tulisi vähän opettajat lähtisi ja sitten tulisi vähän eri ihmiset sinne ja se olisi pitempään. Turvallinen, hyvä ympäristö. Miksi rahataan sitten taksilla kotiin ja sitten vanhemmat vie taksilla taas toiseen paikkaan ja 3. paikkaan ja niin edelleen. Rikkonaisempaa nykyään tämä päivä. No jos mä kuitenkin vakavasti vielä haluaisin vastata, niin siis kyllä mä oon hyvin allerginen kaikille semmoisille ehdotuksille, mitkä tulee jostain muualta kuin opettajien käytännön työstä, oppilaista itsestään tai sitten koulutuksen tai kasvatuksen tutkijoista käsin. Näitä ehdotuksia koulun kehittämiseen tulee ties mistä nykyään ja niistä puhuu ihmiset, ketkä puhuu esimerkiksi työelämätaidoista, eikä juurikaan tunne koulua eikä tiedä koulua. Ja kyllä mä niin sanoisin, että sellaiset ehdotukset ei mielellään ainakaan sellaisenaan. Kyllä se niin vaatii sen tutkimustyön vähintään tai sen jonkun analyysin siihen väliin. Tai sitten sen opettajan käytännöllisen kokemuksen, se on toinen vaihtoehto. Mutta kyllä mä jos ei missä tapauksessa mitään niin tämmöisiä niin radikaalempia niin ehdotuksia
semmoista tahoa, ketkä ei tunne koulun arkea tai tunne koulujärjestelmää esimerkiksi. Että kyllä mä niin siihen sanoisin, että ilmeisesti ei. Joo, tuossa pointti korkea-asteelta, että meillä on todella paljon akateemista työtä tällä hetkellä erittäin sivistyneitä fiksuja ihmisiä, mutta mitä me tehdään sen asian kanssa sitten? Toiset sanoo, että pitäisi yliopistoihin tuoda työelämän näkökulmaa vahvemmin, että ihmiset saadaan myös sitten tienaa sen oman elämän. Moni akateeminen nuori kipuilee sen kanssa, vaikka on sellaista sivistystä ja sydämisivistystä, niin ei jotenkin kohtaa sitten se, mistä tulee se leikka. Joo. Varmaan yhteiskunnatieteilijä pitää olla vastaamaan, voi sanoa, että miten tuommoisen ongelman voi ratkaista, mutta voisi olla yhtä työmarkkinoidenkin ongelma. Ja tavallaan kuitenkin se, että terve yhteiskunta on semmoinen, jossa jokainen instituutio pystyy hoitamaan ne omat tehtävät. Jos sen takia, että talous ei pelaa, niin nämä koulutuksen omat tehtävät ja sivistyksen omat tehtävät on uhattuna, niin se ei ole kyllä semmoinen yhteiskunta, mikä on ihan niin kuin kovin hyvä sitten enää. Eli tullaan siihen peruskysymyksen äärelle, minkä siinä aamupuheenvuorossakin tuli esille, että olisiko mahdollista, että tässä niin kuin mentäisiin edellä eikä vaan jälkijunassa. Ja se on varmaan se ydinkysymys. Ja sitähän tässä paneelista penäsi, että pitäisi ikään kuin nostaa isot kysymykset pohdinnan alle, eikä niin kuin pyöriä aina lillukanvarsissa ja sillä tavalla saada vahvuutta ja voimaa siihen työhön ja samalla sen yhteiskunnan kehittämiseen. Mutta panelisteille annetaan mietittäväksi tässä nyt sitten viimeinen kysymys. Ja se olisi semmoinen, että tehtäisiin miettiä mitä toisilta panelisteilta. Joku ajatus, mikä teillä itsellä on jäänyt tästä mieleen. Ja sitä ennen voitaisiin vielä heittää palloa yleisölle, että olisi hyvä mahdollisuus vielä kommentoida kautta kysyä panelisteilta, haastaa tai että raakaa kritiikkiä. Ymmärsittekö teidän tehtävän? Jokaista erikseen vai? Niin, että ei vaan joltain. Mikä ajatus tai idea joltain toiselta panelistilta jäi jotenkin mieleen pyörimään? Vai yleisölle sitten muuten? Okei. Mä jäin miettimään sitä Silanderin viimeinen kommentti, kun puhuisin pedagogisesta johtajuudesta. Niin sitten jäin miettimään sitä, että onko, siis kun en tiedä siis rehtoreista oikeastaan juuri mitään sillä tavalla, niin että se onko Suomessa niin missään kokeiltu sellaista mallia, mikä vaikka OKL:ssä on, että täällä on erikseen niin tavallaan täällä on pedagoginen johtaja ja sitten täällä on johtaja. Tai siis silleen, että on ihmisiä, jotka niin pystyy käyttämään sen työaikansa enemmän sen pedagogiikan pohtimiseen ja sitten siihen niin myös ehkä olemaan sellainen silta niiden opettajien työn välillä ja sitten että saa sitä reflektio-apua siihen työhön. Ja sitten on niitä, jotka vaan pyörittää sitä käytön, koska rehtoreillakin on niin hervoton vastuu. Niin onko sellaista kokeiltua? En osaa vastata tuohon, en tunne sitä kenttää niin tarkasti. On varmaan erilaisia työnjakoja. Että sen tiedän, että joissain kunnissa on opetustoimenjohtajia tai opetuspäälliköitä, jotka esimerkiksi kokoaa rehtoreita ja sparraa heitä, katsoo niin kuin omasta perspektiivistä, että minkälaisia haasteita esimerkiksi heittäisi koululle tai miten voi järjestää tukea sinne koululle, rehtorille ja opettajille ja koordinoi niin kuin kunnan kehittämishankkeita. Ja uskoisin, että niin kuin joissain koulussa on sitten rehtorin ja vararehtorin työn niin kuin jakoa selkeytetty jollain tavalla, mutta en osaa vastata, että kuinka isossa mittakaavassa ja millä volyymilla, mutta sen huolen on kuullut, että rehtorit on ylityöllistettyjä hallinnollisessa tehtävässä ja jää liian vähän aikaa sille ihan oikeasti pedagogiselle johtamiselle. Eikö se houkuta? Se houkuta. Niin, hallinto harvoja ihan hirveästi houkuttaa. Pekka, sulla tähän. Mä olisin tällä nuorta mieltä halunnut kysyä, että miksi sä opettajan koulutuksen? Joo. Ja miksi sä aloitit sitä alaa? Teisit sä 10-vuotiaana vanhemmat opettajia vai milloin se syttyi? Mä olin koulussa töissä vuoden verran. Ja tuli vaan semmoinen olo, että tämä on semmoinen työ, mitä voisi tehdä. Ei siinä ollut mitään sen kummempaa, se vaan tuntui niin mukavalta. Hyvä.
Niin minustakin. Joo, mulla on jäänyt monta kertaa nyt mieleen, tai jää varmasti tässä niin kuin tämän keskustelun pohjalta, toi mitä Antti on ottanut esille monta kertaa, että mikä on koulun perustehtävä, tavallaan pysähtyä sen asian äärelle ja miettiä sitä. Mutta sen kysymyksen mä haluaisin kysyä sinulta, että miten sä vastaisit nyt siellä OKL-pääsykokeessa? Olisinko siellä? Varmasti paljon reflektiivisemmin ja mitä mä sanoisin, oliko tää pääsykoekysymys? Viedäänkö multa tutkinto? Ja oikeastaan ehkä mä voisin kääntää sitä niin päin, että mitä meidän pitäisi kysyä hakijalta? Entä jos hakijat kysyis teiltä jotain? Niinkin päin siis. En tiedä. Siis no joo, siis oli vain yksi kuriositeetti siinä tilanteessa se mun helma vastaus, mutta se tavallaan tuli luonnosta ja se oli sen takia kuvasivistä opettajaprofessio, mitä mä oletin, että mitä se haastattelija haluaa kuulla. Että, tietysti niinku, ehkä mä vastaisin kriittisemmin, joo, ja varmaan niinku reflektiivisemmin ja suuremmalla elämänkokemuksella kyllä, joo, en tiedä mitä, mutta jotenkin muuta kuin niin ehkä siihen kysymykseen. Joo. Joo, minä kysymys on sekavan sille eteiskolle, että semmoinen kun minä itse hyvin kiinnostunut ja kavereiden kanssa puhunut siitä, että miksei niin yhteiskunnallista osaamista tai ei välttämättä yhteiskunnallista, vaan sellaista yleistä niin kuin osaamista, jossa on muusikko vaikka niin oppiaineessa tuodaan. Sitten aina vastataan se, että nämä on tärkeitä asioita ja näitä on tehty tutkimuskin, muun muassa Värjälleen ison tutkimuksen sanottu aina, että ne on tärkeitä asioita, mutta sitten mun kaverit heti kun päästään keskustelua eteenpäin, sitten tulee se, että arviointi tekee sen mahdottomaksi. Vaikka Eskola ja Antille kysymys siitä, että minkä takia näette, mikä on se iso syy, minkä takia tällaisessa, jos mietitään koulun muuttamista yhteiskunnallisen aktivoivaan rooliin, niin se kriittisyys saa jonkunlaisen niin negatiivisen kalskeen, että suomalaisesta koulutusta ei kuulu muuttaa, vaan se on, niin kuin, sinne tuodaan niin rutistetaan jäätävä määrä vastasyistä, että minkä takia niin se, tämä on niin miekulainen siitä, että se kriittisyys on oikeasti negatiivisen kalskeen, että kriittisyys ei ole jotain positiivista, vaan se on jotain haukkumista ja jonkun lyttäämistä. Joo, kyllä mä niinku heti ensimmäisenä niinku erotan on niinku kriittisyyttä, että voi niinku haukkua asioita ja sanoa, että on pielessä. Se on hirveän helppoa, mutta toki mä niinku peräänkuulutan sitä, että pitää niinku myös niinku osata positiivisesti luoda eteenpäin siitä jotain. Totta kai se vaatii, niinku, jos viittasin näin Värrinkin tutkimuksiin, niin kyllä se niinku tavallaan idea on jotenkin, että se meidän ajan henki tai se meidän kulttuuri on semmoinen, että meillä tilaa semmoisen, meillä aikaa. Eikä kukaan arvosta ihmistä, joka sanoo, että tämä onkin nyt vähän huono juttu. Et kyllä mä väitän, että jos nyt puhutaan työelämätaidoista, jos niitä tuodaan kouluihin entistä enemmän, niin kyllä semmoinen niin joviaali tyyppi, joka suostuu mihin tahansa, niin kyllähän se on parasta niin markkinatavaraa. Jos sä et siinä niin hankala tyyppinä sanot, että sulla olisi ehkä parempikin idea tai muuta, niin eihän se niin kuin, tai niin tämän pragmaattinen yksi pointti. Ja tietysti toinen liittyy siihen niin kuin mun vastaukseen, mitä mä äsken niin kuin Tiinallekin sanoin, se, että mä haluan lasten parasta. En mä halunnut muuttaa yhteiskuntaa, vaan mä haluan lasten parasta. Että se on niin kuin rakenteellinen historiallinen asia suomalaisessa opettajan koulutuksessa. Ehkä nämä kaksi asiaa mun tuli niin ensimmäisenä mieleen. Tuosta voisi oikeastaan jatkaa sitten, että se kritiikin idea varmaan on se, että ei ota annettuna sitä nykytilaa, vaan pystyy esittämään jonkinlaisia arvioita, että mikä siinä on mielekästä ja mikä taas ei ole mielekästä. Ja kyllä siis nyt siis koulun ihan keskeisimpiä ideoita yksi on se, että lasten pitäisi oppia arvioimaan etenkin ympäristön kannalta nykymeininkiä ja esittää myös semmoisia visioita, että miten sitten asiat voitaisiin korjata. Ja siis tämä on niin yksi todella iso osa sitä opetusta, mikä on nostettu nyt esiin. Ja että kai se on jotenkin hankala asia meille ihmisille, vaan sitten toi aktiivisuus ja kriittisyys sitten, että kun ei ne kumminkaan ehkä aina ihan luonnostaan sitten tule kuitenkaan. Ponnistelu. Joo, ja ihan nopeasti niin tavallaan miettii vaikka kestävän kehityksen teemaa, niin ei se paljon auta opettaa kestävää kehitystä kerran viikossa, jos syödään tonnikalaa koulun ruokalassa. Et kyllä se niin tavallaan myös niin tämmöisiä rakenteellisia asioita, millä oppilas ei voi yhtään mitään. Siis huono esimerkki sinänsä, mutta tavallaan se kertoo siitä, että on niin asioita, missä yksittäinen oppilasopettaja ei voi yhtään mitään. Esimerkiksi ruokailut tai muut tilanteet, missä niin välttämättä uusinnetaan semmoista tilannetta, mitä ehkä niin edellisellä tulla sanottiin, että kestävä kehitys on hieno asia, mutta sitten mennään syömään jotain kalapuikkoja tai tonnikalaa. Näin.
Nyt vielä panelistit. Niin, ehkä samaa mitä viimeksi puhuttiin näistä, että pitäisikö oppiaineet poistaa. Niin mitä te olette sitten mieltä, niin se arviointi mulle on semmoinen iso kysymys. Mitä te olette mieltä arvioinnista? Kuinka oleellista se on, numerinen arviointi tai yleensäkin arviointi koulussa? Antti vastaa tähän. No siis isojen tutkimusten mukaan oppimista tehostaa semmoinen arviointi, missä oppilas saa palautetta siitä, mitä hän on tehnyt järkevästi ja mitä taas ei. Eli ei semmoinen numeroarviointi kyllä siis oppimiseen juuri ole siis yhteydessä, että kai se enemmän liittyy niihin koulun yhteiskunnallisiin tehtäviin, että pitää valikoida ihmisiä. Mutta on se ehkä muutenkin varmaan opettajalla hankala sanoa, että mitä joku oppilas on oppinut, että onko se sitten se helpompaa sitten tässäkään järjestelmässä sitä oikein alkaa kriittisesti ajattelemaan, että onko mulla pätevyyttä sanoa, että mitä tuo toinen on oppinut. Kiitos. Nyt jokainen sitten voi kertoa omasta mielestään, mikä on jotain toiselta tarttunut. No, taisi Tiina mainita tämän one size fits all -ongelman, että se, että oppilaat, lapset on kuitenkin yksilöitä ja niin kuin se yksi ratkaisu ei toimi kaikkien kanssa ja kuitenkin käytännössä sitten aina on jotkut vallitsevat ajatustavat ja toimintamallit, mitkä ei sitten kaikille yhteydessä. Näetkö mitään käytännön muista, että miten voitaisiin oikeasti sitten sopeuttaa sitä opetusta niin, että se ottaisi jokaisen yksilön jotenkin huomioon? Voinko vastata, kun tämä oli suora kysymys, tai oliko tässä vaan, että minkä ottaa mukaan? Jätetään retoriseksi kysymykseksi. Okay. Voit vastata Rainelle paneelin jälkeen, mutta kun sulta kysyttiin, niin jatkapa sinä sitten Tiina, että kenen ajatuksen sinä kannat mukana täältä? Varmaan kaikilta lähtee jotain. En nyt halua tässä nostaa mitään yhtä erityistä mukaan. Semmoisen ehkä kokoavan ajatuksen omassa päässäni, että tällaisia keskusteluja tarvittaisiin aika paljon enemmän missä niin kuin pystyisi vaihtamaan ajatuksia ja niin kuin kuulostelemaan myös muiden fiiliksiä. Ja ehkä sen, että tänne panelistien joukkoon olisi toivonut kyllä ihan oikean opettajan. Kuka haluaa jatkaa? Kaksi asiaa minulla lopuksi. Me haettiin opiskelijayrittäjiä. Me on tuossa Juomatehtaassa tilaa, jossa voi ryhmät tehdä töitä. Ja yksi ryhmä, joka ilmoittautui OKR, Tiina, sä oot laittanut alkuun semmoinen ryhmä, joka opiskelee ihan eri lailla, ilman luentoja ja muita. Ja me ilolla hyväksyttiin se ryhmä sinne muiden sekaan, koska me ajatellaan, että ne vaikuttaa sitten niiden muiden tekemiseen. Opettajan koulutuksen hyvät käytännöt pitää myös niin kuin siirtää meille tänne kampukselle. Ja oppilaathan voi opiskella miten haluaa. Lopuksi sitten tästä teille kannustukseksi siitä, että kyllä opettajan niin kuin arvos suomalaisessa yhteiskunnassa on erittäin korkealla ja se tulee siinä säilymään. Ja tuossa joku pelkästään näitä poliitikkoja, että kyllähän yliopistot ja koululaitos on saanut säilyä näissä säästöissä aika päällä ja varmaan tulee pärjäämään jatkossa, mutta tätä asiaa pitää pitää esillä. Ja sen takia opettajan pitää olla nyt yhteiskunnallisesti aktiivinen, eli ottaa kantaa ja puolustaa tätä koululaitosta. Ja kyllähän siinä yhteinen tahtotila Suomessa on, että koululaitos on tärkeä ja sitä halutaan kehittää. Mutta ihan viimeinen on se, että valitettavasti suomalainen yhteiskunta, kun se tietotekniikan myötä piti yksinkertaistua hallinnosta muuta, niin se on muuttunut monimutkaisemmaksi. Ihan oikeasti rehtorin rooli on muuttunut toiminnan niin kuin koulun johtamisesta jotenkin toiminnanjohtajaksi. Ja se on huono asia. No, varmaan ehkä eniten jää mieleen se, että miten tämmöisen demokraattisen koulun ideaan voidaan tuo tietotekniikka ottaa mukaan, koska varmaan se on sillä tavalla, että kumminkin nykypäivässä kanssa se tietotekninen osaaminen on hirveän tärkeää, ja se kuuluu myös ihan yleissivistykseen nykypäivänä. Mutta jotenkin siinä varmaan pieni ristiriita voi olla tuommoisten ajattelutapojen välillä. Että se olisi mielenkiintoista sitten pohtia pidemmälle, että miten pystytään integroimaan tämmöinen demokraattinen koulu, joka kasvattaa kriittisyyteen ja itsenäisyyteen ja osallisuuteen
mutta myös sitten, että siinä tietotekniikka voisi olla kumminkin mukana, koska sitä kumminkin tulevaisuudessa tarvitaan varmasti. Tämä on hirveän vaikea tiivistää. Mun mielestä ihan oli tosi hyvä keskustelu ja jotenkin ehkä tarkoituksella yritin ottaa hankalan tyypin roolin, mutta hirveän hyviä pointteja varsinkin niin tuohon, mä rupesin sitä pelihommaa esimerkiksi miettimään uudestaan ja tavallaan niin sitä, että aika paljon on kyse käsitteistä lopulta, että miten sehän voi olla, että me puhutaan samasta asiasta Tiinan kanssa, mutta se voi olla, että me tarkoitetaan samaa asiaa tai eri asiaa. Mutta tavallaan että keskustelu on niin ehkä jollain tavalla niin mun mielestä niin monesti, mulle tuli mieleen se, että niin ihan käsitteiden niin selvennys ja se, että mistä, niin mitkä tavallaan, jos äkkiä vastaa jotain, ne tulee niin sanottuksi ehkä semmoista, mikä saattaa olla sit, niin ehkä kuitenkin niin samanmukaista muiden kanssa. Että se on niin tietysti väittelyä väittelyn vuoksi, mutta sitten kyllä mä niin toi pelileikki-idea, mä rupesin sitä niin miettimään niin itse uudestaan. Että siinä mielessä oppimisen kokemus ihan selkeästi. Ja sitten jotenkin, no ehkä mä siihen jään jotenkin miettimään sitä vielä, että miten se saisi kouluun sillä tavalla, että se pysyisi leikkinä. Mutta se on silti pelillistämistä, että sitä mä rupesin miettimään. Joo. Kiitos. Tässä vaiheessa me kiitetään paneelisteja. Sanoiko se? Joo, kyllä kaikki sanoo. Joo, Matti, hyvä kuulla. Tässä on 2 tuntia keskustelutettu. Jarno on tuolla, jos joku haluaa vielä, vaikka ei nyt tänään, mutta sopikaa Jarnon kanssa, että jos haluat koulun koulusta, niin sitten kyllä. Paremmin. Niin nyt mä haluan, että se on lyhyempi tämä pelata pitkäksi. Joo. Vanha rautahäkkivertaus tässä välillä tulee mieleen, että ihmiset ajavat itsensä tai yhteisöt ja yhteiskunnat ajavat itsensä rautahäkin sisään ja joku lopulta havaitsee, että täältä ei pääse enää ulos. Ja tuntuu siltä, että tässä meillä oli tänään vähän keskustelua, jossa huomataan, että ollaan rautahäkin sisällä ja luo vähän epätoivoa, mutta toisaalta sitten ehkä jollakin on niin paljon voimaa, että se on jo pikkusen vetänyt niitä kaltereita sivumalle, niin että jotkut pääsee luikahtamaan ulos ja tekemään sitä, mikä ehkä sitten ei se rautahäkin sisällä on mahdollista. Ja se on varmasti se pahin pelko, että me sorruttaisiin siihen epätoivoon. Mutta mulla jäi jotenkin mieleen, kun Anna sanoi siinä, että ihmiset tätä jutun tekee. Ja näinhän se on, että varsinkin kun sulla tuossa vielä kannat ihmisten jotenkin symboloituu jotenkin se ajatus siitä, että näinhän se on, että ei pitäisi uskotella, että se rautahäkki oikeasti on ympärillä, vaan elää niin kuin järkeväksi näkee ja taistella ikään kuin sellaista vastaan, mikä on älytöntä, byrokraattista ja maalaisjärjen vastaista eli typerää. Sellaisia aika paljon hyviä ajatuksia ylipäätänsä. Joo, ihan samalla tavalla ja tässä jotenkin korostui se, mitä itse kanssa pidän kovin tärkeänä, sitä toisesta kiinnostumisen taitoa. Et silloin kun toista kuuntelee, niin siitä voi oppia hyvin paljon ja oikeastaan sillä tavallaan oppii vasta tuntemaan myös itsensä, että pystyy vertaamaan sitä oman pään sisusta toisen pään sisukseen. Ja tässä tehtiin kyllä tosi hienolla tavalla sitä, että mä luulen, että sellaista selkeää vastausta siihen, että vadis, mihin menet koulu, tarviiko sellaista saada, mutta kun sä ajattelet sen aihetta, niin silloin mennään joka tapauksessa kohti jotain sellaista järkevämpää ja viisaampaa koulua, mitä ainakin itse haluan olla edistämässä. Kiitoksia. Kiitoksia.